Joo, tervetuloa Seurabarometriin ja nyt on kesäloman jakso ja minullahan on sellainen kunnia tällä kertaa, että me ollaan saatu vieraileva tähti myös juonto-osio, eli Suoraa Kirraa podcastista Onni Keronen. Tervetuloa, kerropas oma tausta ja voit kertoa myös oman urheilu- ja mahdollisesti e-urheilukokemuksesi. Joo, morjesta vaan ja kiitos kutsusta päästä osallistumaan tähän Seurabarometri-podcastiin. Ihan mielenkiintoista päästä höpöttelemään. Aika monipuolisesti tulee tehtyä asioita urheilun parissa, on se sitten urheilun selostamista tai urheilun seuraamista ja jonkun verran tulee itsekin jotain aina harrasteltua ja harjoiteltua ja kyllä niin kuin e-urheilu on myöskin ihan lähellä omaa sydäntä ja siitä on jonkinlaisia kokemuksia tässä vuosien saatossa tullut niin järjestelypuolelta kuin sitten ihan pelaamisen osalta. Se taitaa sulla olla enemmän tuolla niin kuin autourheilu ja auto-e-urheilun puolella, onko näin? Kyllä, termi simracing on ollut läsnä omassa elämässä varmaan lähes 10 vuotta. Autopelejä nyt on tietysti tullut pelattua ihan pienestä pitäen, mutta tuommoinen vähän tavoitteellisempi kilpa-ajaminen ja tavoitteellisten kilpailuiden järjestäminen, niin semmoisesta on jonkun verran kokemuksia tässä viimeisen 10 vuoden ajalta. Nyt kun puhutaan tähän alkuun, kehutaan itteemme kovasti, niin teillä on Kirraa podcast, joka niin kuin tämäkin podcast taitaa juurensa omata kuitenkin Pohjois-Karjalassa. Kyllä. Yhdessä hyvä ystäväni Lauri Partisen kanssa tehdään ralliaiheesta podcastia, jossa päänäkökulmana on MM-ralli ja sitten kaikki oheiset siihen liittyvät asiat. Kerrotaanpa sitten yleisölle, että minkä takia e-urheilu on mukana Seurabarometri-podcastissa, niin e-urheilu ei ole enää mikään ihan marginaaliharrastus, eli digitaalisia pelejä pelaa Suomessakin noin 80% 10-75-vuotiaista. Ja joukosta löytyy tietysti satunnaisia viihdepelaajia, mutta myös ihan tosi tavoitteellisia kilpapelaajia. Eli samalla kun tämä pelaaminen on hyvin tavallista, niin sen seuratoiminta tuntuisi laahaavan aika paljon perässä. Me kuullaan siitä kohta varmaan vähän lisää, mutta perinteisiin lajeihin verrattuna e-urheilussa on Suomessa vielä hyvin vähän seuroja, varmaan tiloja harrastaa ja sitten ohjattuja reenejä ei ainakaan niin kuin itsellä ole kauheasti tiedossa. Vaikka nuoret viettää iso osa vapaa-ajastaan ruudun ääressä, onko sulla tietoa nyt esimerkiksi simracingin puolelta, onko siellä tällaista ohjattua toimintaa vai pyörittääkö se yhteisöstä tavallaan itse? Niin, ehkä e-urheilusta kun puhutaan, niin perinteisempi urheiluseura-ajattelu on ehkä pienesti sivuraiteilla siinä mielessä, että monesti nimenomaan e-urheilussa on kyse nimenomaan siitä yhteisöstä. Se ei ole välttämättä mikään järjestäytynyt organisaatio sen enempää, vaan on ne verkossa toimivia yhteisöjä, mitkä sitten järjestää pelaamiseen liittyviä tapahtumia, turnauksia eri peleissä ja sitten tietysti on myöskin järjestäytyneitä seuroja, ketkä nimenomaan sitten harjoittaa kilpapelaamiseen liittyvää toimintaa, mutta ei sitä ehkä samalla tavalla ole kuin perinteisen urheilun puolella ja monesti ehkä se urheiluseura-ajattelu häviää vähän sinne e-urheiluun, että aika vähän loppujen lopuksi on e-urheilussa seuroja, että tulee mieleen ihan muutamia yksittäisiä, mutta se iso massa koostuu sitten niistä yksilöistä ja siitä verkon yli ulottuvasta yhteisöstä, missä sitä pelaamista ja sitten tavoitteellisempaa pelaamista harrastellaan. E-urheilijat ei kulje siis verkkari päällä tuolla pitkin toreja niin kauhean usein. No ei kulje, että onhan niitäkin, jotka on julkisuuteen e-urheilun kautta päätyneet, mutta kyllä ne aika harvassa on ja ei kamalasti ole seuravärejä nää ainakaan e-urheilun osalta. Korkeintaan esimerkiksi suomalaisen e-urheiluorganisaatio Ensin kannatuspaitoja saattaa joillain olla, mutta se on ehkä ainut esimerkki siitä, miten e-urheilu näkyy niin kuin katukuvassa silleen esimerkiksi muodin saralla. Ja sitten pompataan tietysti taloudellisestikin aivan eri sfääreihin, kun näistä puhutaan, näistä TV-stä tutuista peliseuroista. Joo, kyllähän siellä liikkuu sitten aivan erilainen raha, että globaalisti kuitenkin katsojamäärät on semmoista 600 miljoonaa hetken kuluttua, niin se on todella iso osa ihmisiä, mutta moni ei välttämättä miellä sitä ihan niin kuin samantyyliseksi. Se on vaan sitä, että siinä omassa suosikkipelissä sen
kyseisen pelin parhaat mittelee ja ne ei ajattele tavallaan sitä sen urheilun tai sen, niin kuin sen isomman kuvan kautta, että ne ehkä se ylipäätään se e-urheilun konsepti, niin se on hyvin häilyvä se raja siinä, että milloin se on vaan semmoista rentoa pelailua ja missä kohtaa se on sitten semmoista tavoitteellista ja sitten on mahdollisuus päästä niille isoille näyttämöille myöskin kilpailemaan. Meillähän on suhde erääseen rallipeliin. Sen yhteisöt pyörii pääasiassa tuolla Discordissa. Ja siellä on nähnyt, itse kun on tullut sinne aika paljon sinua myöhemmin, niin huomannut sen, että vaikka sillä ei tavallaan ole seuroja, niin siellähän tietyt hahmot ottaa vähän tällaisia seuratoiminnasta tuttuja rooleja. Eli ne jakautuu vähän niin kuin seuroiksi, mutta ei nämä hahmot ehkä itsekään älyä, että he ovat niin kuin osittain jotain kilpailupäälliköitä, jopa melkein toiminnanjohtajia, niin näetkö tämän samalla lailla? Joo, kyllä se ilmiö on tunnistettavissa noissa yhteisöissä, niin se oikeastaan melkein jokaisessa peliyhteisössä menee, että siellä on ne tietyt aktiivit, ketkä järjestää niitä tapahtumia ja on vastaamassa, kehittelee vaikka sääntöjä niihin ja sitten on tavallaan samanlaisissa rooleissa kuin perinteisemmän urheilun puolella, mutta kun se ei ole tavallaan virallista, hyvin usein niin kuin e-urheilussa ei toimita minkään yhdistyksen tai seuran alla, vaan se on semmoista hyvin vapaamuotoista toimintaa ja se yhteisö niin kuin itse määrittelee hyvin pitkälti sen, että mitä niissä tapahtumissa tehdään ja minkälaiset ne turnaukset mahdollisesti on ja sitten tietysti kun se yhteisö määrittää sen, niin ei voi myöskään olla sitten, harvemmin on sitten myöskään sitä perinteisemmän urheilun puolelta niitä tuttuja menetelmiä, että yleensä ne on sitten semmoisia vähän leikkimielisempiä kilpailuja, eikä kovinkaan usein sitten esimerkiksi ihan vaikka SM-arvoisia skaboja. Ja tuolla kun maailmanlaajuisesti puhutaan siis Richard Burns rallista, joka on tehty vuonna 2004. Joo, sitä on siis modattu ja kehitetty todella paljon ja siitä löytyy satoja, ellei varmaan tuhansia eri erikoiskokeita ja sitä pelataan ympäri maailmaa. Ja osa pelaa hyvinkin tosissaan ja osa on sitten tällaisia leikkimielisiä, tai voi aina hetken yrittää pelata tosissaan, mutta kun auto on puussa, niin sit sen voi heittää aika äkkiäkin leikiksi, mutta sieltä löytyy minun mielestä myös ne seuratoiminnan huippu-urheilijat samaan tapaan. Eli on niitä, joita ei näy muuta kuin tavallaan kisoissa ja jotka ovat aivan omaa luokkaansa siinä. Ja sitten on iso joukko sellaisia harrastelijoita, jotka tekevät sitä vaan omaksi huviksi työpäivän jälkeen. Että tämä ei ehkä näy suurelle yleisölle niinkään. Siihen ehkä vieläkin on ilmiönä se, että tällaisesta perinteisestä urheilusta, monesta palloilulajista, varsinkin yksilölajeista, niin nuoret pojat, miehet vähän vähenee ja paljonkin vähenee, joissain on ihan ongelmaa siitä. Niin tämä taitaa kuitenkin olla tällaisen harrastamisen puolelta niin juuri tämän ikäluokan suosituimpia harrastuksia. Kyllä ihan ehdottomasti moni ihminen tykkää käyttää vapaa-aikaansa pelaamisen merkeissä. Onko se sitten, että pelailet rennosti sohvalla tai sitten se toinen ääripää, että harjoittelet jotain tärkeää elektronisen urheilun ihan virallista kilpailua varten, että ne ääripäät on melko laajat tämmöisessä e-urheiluharrastamisessa ja kun on päässyt näkemään ne molemmat puolet, että mitä se vaatii olla esimerkiksi nyt jos puhutaan tuosta simracingista ja Richard Burns rallista, niin on päässyt näkemään, että mitä se vaatii olla siellä maailman absoluuttisella huipulla 22 vuotta vanhassa pelissä ja sitten taas näkee sen toisen puolen, että joku saattaa tosiaan työpäivän jälkeen ajella jotain satunnaisia kilpailuja ja sitten ne kaikki linkittyy niiden samojen yhteisöjen varaa usein niiden Discord-palvelimien, niin se on hauska, miten se on tavallaan polarisoitunut. Totta kai siinä on myöskin yhtymiä ihan tavalliseen urheiluun, että onhan oikeastaan jokaisessa urheilulajissa myöskin se niin sanottu ruohonjuuritaso ja sitten on se terävä kärki, kuka harrastaa sitä tavoitteellisesti. Että ihan samanlainen elementti siinä on, mutta kyllähän tässä elektronisessa urheilussa se massa on hyvin paljon laajempi ja se niin kuin, voiko sanoa, että se on rikkaampi se sitten se käyttäjäkunta, kun sitä massaa on niin paljon erilaisia ihmisiä ja persoonia tätäkin lajia jollain tasolla harrastaa tai on sitten tavoitteellisesti mukana. Osalle porukkaa, minäkin tunnen sellaisia hyvin paljon, tämä on rouheastikin sanottu, mutta semmoinen oman isäni ikäluokkahan ei tätä keskimäärin ymmärrä. Ja minun ajatus on se, että he eivät pidä tätä, että tämä ei vaadi mitään. He eivät niin kuin tiedä tämä vaatimustasoja. Mutta niitä tavallaan kovia pelaajia, joita minä nyt jotenkin tunnen tai tiedän,
niin minusta ne osa kyllä näyttääkin ihan urheilijoilta. Että ei se ole sellaisia, rumasti sanottuna, ei ne ole sellaisia kokista juovia ylensyöneitä, laiskoja ihmisiä, jotka vaan on ruudun äärellä. Kyllä heidän pitää olla jollain tasolla ainakin niin kuin motorisesti ja reflekseiltään aika huippuluokkaa. Joo, kyllähän ne lahjakkuudet erottuu ihan selkeästi sieltä ja kyllähän se on nimenomaan just niin, että e-urheilussakin vaikka siitä vähän vähätellään, että sinne huipulle voisi periaatteessa päästä kuka vaan, niin kyllä se on aika rajulla tavalla tullut ilmi, että kyllä sinne huipulle pääsemiseen vaatii ihan yhtä paljon, ellei jopa enemmänkin töitä kuin missä tahansa muussakin urheilulajissa. Että tämmöisessä e-urheilussa tietysti, kun se kenttä on tavallaan globaali, niin sehän tavallaan myöskin lisää sitä määrää, ketkä sinne huipulle pyrkii tavoitteellisesti. Ja sitten jos puhutaan vaikka Suomen kokoisesta markkinasta, niin jos vaikka e-urheilusta puhutaan, niin ei niitä paikkoja, mistä sitä elontoa itselleen on mahdollista saada, niin niitä ei ihan älyttömän montaa ole. Että melkein jopa helpompi olisi mennä pelaamaan jotain tavallista urheilulajia, kuin e-urheilussa lähteä pyrkimään huipulle. Ehkä siinä on semmoinen yhtymäkohta tavallisenkin urheiluun, että sitä voi harrastaa aika kovalla tasolla ja silti et todellakaan tienaa siinä, vaan siihen menee oikeastaan iso osa ajasta ja kaikki rahat. Joo, kyllähän se e-urheilun kääntöpuoli on se, että voit olla periaatteessa lähestulkoon maailman parhaita, mutta sitten siitä ei välttämättä tienaa yhtä hyvin tai et tienaa välttämättä ollenkaan. Että jos puhutaan vaikka tuosta simracingista, mitä tässä on vähän niin kuin sivuttu, niin siinä se kilpailutoiminta, missä sitä palkintorahaa on mahdollisuus saada, niin se toiminta on toistaiseksi hyvin pienimuotoista. Siihen toki vaikuttaa monet tekijät, esimerkiksi, että ei ole tällä hetkellä mitään semmoista soveltuvaa peliä, missä pystyttäisiin tämmöinen rahakas sarja esimerkiksi järjestämään, vaan se toiminta on tavallaan hyvin pienimuotoista, vaikka pelaajakunta on hyvin aktiivista. Tässäkin on puhuttu tuosta Richard Burns-rallista, joka on tosiaan iän ikuinen peli, mutta se kun on rankasti alkuperäisestä versiosta muokattu, niin en tiedä soveltuuko se sitten kuitenkaan semmoiseen niin kuin virallisen e-urheilusarjan muotoon. Niin, siinä tullaan sitten näihin tällaisiin, sanotaan tasapuoliseen, vaikka se olisi kuinka simulaattori muuten, niin kuinka helppoa valvoa, että sitä ei väärinkäytetä. Ja se on varmaan se iso juttu, mitä sitten toivoo varsinkin ne, jotka laittaa rahaa, että eihän joku nyt pysty tätä hakkeroimaan niin, että pärjää tässä äärettömän hyvin. Että sehän siellä varmaan on yksi, joka määrittää sitä. Joo, kyllähän se määrittää tosi paljon, että isompien organisaatioiden peleissä, puhutaan nyt vaikka Valven Counter-Strike-pelistä, niin siellähän on peli oma huijauksen estojärjestelmä, mikä sitten niin kuin potkii ne huijarit pois, mutta esimerkiksi tuommoisessa 20 vuotta vanhassa Richard Burns rallipelissä, niin ei siellä ole mitään huijauksen estojärjestelmää, vaan se yhteisö vähän niin kuin itse valvoo sitä tekemistä ja sitten taas muissa tuon kategorian peleissä on ollut havaittavissa sitä, että sieltä etsitään niitä porsaanreikiä ja sitten koitetaan hyödyntää mitään eriskummallisimpia kikkoja, että olisi itse sen 10 tai 2 nopeampi. No miten sinä näet nyt, kun olet luokkaa minua nuorempikin, niin miten näet, että mitä hyötyä e-urheilusta voi olla? Ihan siis muuhun urheiluun, muuhun elämään tai ylipäätään yhteiskunnallisesti? Ainakin omalta kokemukselta voin sanoa, että kun semmoinen 10 vuotta on tullut tuossa simracing ja e-urheilun parissa pyörittyä, niin ihan todella paljon on saanut hyviä ystäviä ja tutustunut uusiin ihmisiin sen lajin kautta. Että kyllä niin kuin ihan lähes eli-ikäisiä ystävyyssuhteita on sieltä muodostunut ja se, niin kuin se ihan samalla tavalla kuin jos menisit harrastamaan ihan oikeatakin urheilua, niin sieltä löytyy niitä kavereita, niin niitä löytyy myöskin sieltä e-urheilun puolelta ja ehkä tavallaan e-urheilun puolella on mahdollista sitten, vaikka se onkin verkon välityksellä usein se kanssakäyminen, niin ne ystävyyssuhteet syventyy sitten ajan mittaan ja osa ihmisistä on itse tosiaan tuntenut jo 10 vuotta, että on niin kuin paljon sitten kulkenut matkaa heidän kanssaan ja saattaa joillekin vanhemmille olla vähän semmoinen, että mitä se lapsi roikkuu siellä internetissä, mutta siellä on ihan yhtä lailla se toisenlainen kaveriporukka, mikä jakaa se yhteisen mielenkiinnon, niin kyllähän se on niin kuin semmoinen tietynlainen voimavara varmasti, kun e-urheilua mietitään, että siellä on niin kuin hyvin helposti löytää niitä samanhenkisiä ihmisiä ja niiden kanssa tulee sitten juttuun. Ja onhan e-urheilusta, niin kuin just tuossa aiemmin mainitsit siitä motoriikasta ja niistä reflekseistä esimerkiksi, niin onhan semmoiset niin kuin kehittäviä ihan ehdottomasti, että refleksit
varmasti paranee, jos jotain ampumispeliä vaikka lähtee pelailemaan tai motoriset taidot paranee ehkä ajopeliä pelailemalla. Sitä en tiedä, että toimiiko suoraan niin, että jos ajopelissä opettelet ajamaan, niin se onnistuu sitten tuolla oikea elämän kilparadoilla ihan 110%. Kyllähän se on se niin erilainen maailma sitten, kun tuonne oikean lajin puolelle mennään. Mutta varmasti on paljon semmoisia synergiaetuja, ihan kaikkea ei tässä tullut vielä sanottuakaan. Joo, otan tähän jälkimmäiseen nyt kantaa. Että siitä on ihan itse asiassa tutkimuksia nimenomaan ajopeleissä, että ne, jotka pelaa kilpa-ajopelejä, niin heidän refleksit on sitten oikean elämän liikennetilanteissa nopeampia. Ei se välttämättä tarkoita sitä, että he havainnovat liikennettä paremmin, mutta niissä sellaisissa äkkitilanteissa he ovat niin kuin yllättävän paljonkin refleksit ovat paremmat. Ja sama juttu siis näissä vaikka FPS-ammuntapeleissä, niin reagointikyky on nopea, mutta että soveltuu, kuinka se sitten käytäntöön jalostuu. Otan ehkä tuohon kaveripiiriasiaan vielä sen verran, että kyllähän e-urheiluyhteisöt tai sanotaan nyt kaikki tämä pelien parissa pyöriminen, niin on jo aika pitkään tuonut sellaiselle tietyn tyyppiselle lapselle, ihmistyypille, luonnetyypille, joka on ehkä vähän arka, niin siellä on helpompi tutustua ihmisiin, kun ei tarvi olla niin kuin läsnä fyysisesti välttämättä. Että voi mennä niillä omilla vahvuuksillaan. Yleensähän he ovat kuitenkin kielellisesti, voivat olla tosi hyviä kirjoittamaan tai sitten jotenkin niin kuin ilmaisemaan itseään, niin siihenhän se on tosi hyvä. Tai tiedän paljon sellaisia ihmisiä, joita on koulukiusattu, jotka ovat löytäneet sen yhteisönsä sitten tuolta elektronisen urheilun parista vaikka. Siinä on ehkä tietyllä tapaa matalampi kynnys lähteä, kun ei ole tavallaan mitään virallisia jalkapalloseuran treenejä, vaikka mihin voisi mennä harjoittelemaan, vaan voit mennä vaan pelailemaan jotain peliä ja saatat ihan sattumalta törmätä johonkin toiseen, joka on pelaamassa kyseistä peliä ja hänen kanssa sitten aloittaa keskustelemista ja siitä sitten syntyä mahdollisesti jotain niin kuin syvempää ystävyyttä. Niin kuin joissain urheilulajeissa välttämättä heti, siellä näkee aika äkkiä sellainen, että no toi ei olekaan niin hyvä toi Tomi tässä. Ei olla senkaan. Että siellä ei pääse niin kuin heti analysoimaan sitä toisen niin kuin sellaista vaan kyvykkyyttä, vaan siellä pystyy ehkä enemmän, saa helpommin sitä aikaa siihen kehittymiseen. Joo, ja sitten kun periaatteessa se mahdollisuus kehittyä on ikään kuin rajaton, että voit opetella pelaamaan paremmin ja niin kuin kehittyä siinä tekemisessä, niin kyllähän se on tavallaan vähän erityylinen kuin jossain. Tulee nyt vaikka se jalkapallo, mistä äsken puhuin mieleen, että jos et ole tarpeeksi hyvä siinä, niin yhtäkkiä et olekaan ykkösjoukkueessa pelailemassa, vaan oot sitten vaihtopenkillä. Mutta e-urheilussa tavallaan jokaiselle on se oma taso, missä pystyy pelaamaan. Olkoonkin se sitten ihan siellä lajihuipulla tai sitten se on sitä niin kuin kaveriporukan kanssa höntsäilyä, että se, niin kuin se ei rajoitu pelkästään siihen niin kuin kilpapelaamiseen, vaan siinä on tosi paljon eri tasoja. Moni eri omainen pelaaja pelailee ihan vaan harrastuksena ilman mitään tavoitettakaan niin kuin ammattilaisuudesta tai semmoisesta niin kuin mistään sen vakavammasta. No nyt me ollaan tässä höpisty kahden kesken, eikä tässä mitään. Tämähän on ihan hauskaa ja kesälomajakso, niin voi ottaa rennommin. Meille on tulossa kohta Takalan Otto haastattelu. Hän on Suomen elektronisen urheilun liiton hallituksessa ja hänellä on varmaan sitten aika paljon sellaista tarkempaa dataa tällaisesta organisoitumisesta. Niin eiköhän me lähdetä kuuntelemaan Ottoa. Sitten meillä on niin sanottu asiantuntijavieras, eli Otto Takala. Kerropa, kuka olet, mikä on oma tausta ja miksi olet nyt tässä meidän e-urheilujaksossa? Kiitos ja ilo olla täällä ja ehkä omasta taustasta sen verran, että mä oon henkeä ja veren liikunnan ja urheiluihmisiä. Mutta ihan kiusallani hurahtanut tänne e-urheilumaailmaan aikanaan sitten kiusaamaan e-urheiluväkeä urheiluhömpötyksillä ja urheiluväkeä e-urheiluhömpötyksillä. Eli semmoinen kiusan kappale on ollut siinä välissä tietyllä tapaa niin kuin tolkkuntamassa sitä ajattelua ja ilmiötä molempiin suuntiin. Oma tausta sen verran, että toki korkeakoulut ja muut käynyt urheilun ja liikunnan parissa ja sitten päätynyt siitä sitä myötä sitten sekä opiskelijaliikuntapolitiikan että sitten ton elektronisen urheilun lajiliiton johtoon ja e-urheiluorganisaatioiden johdossa käynyt tuossa pyörittämässä ammattilaisurheiluorganisaatiota ja vastannut muun muassa myös Nokko Finlandin markkinoinnista Suomessa. Eli sille elänyt semmoista teinien unelmaa, jos näin voisi ajatella, että elämä on koostunut energiajuomista ja peleistä ja pelaamisesta. Niin sitä semmoinen nuorten märkä haave tietysti
elää sellaista aikuisikää tuossa. Ja pieneltä paikkunnalta kotoisin peltojen keskeltä Joutsasta ja sieltä sitten ponnistanut ja harrastuneisuuden kautta myös sitten tälle e-urheilupolulle. Ja nyt sitten 11 vuotta lajiliittomaailman takana tuossa ja silleen alkaa olemaan vähän semmoinen irvikuva semmoisesta liian pitkään tavallaan lajin johdossa olevasta ihmisestä, joka sitten alkaa olemaan jarru enemmän kuin mahdollista. Eikö se näin usein mene? Näinhän se menee. Nyt kun olet Joutsasta ja tämä on seurabarometri, niin oliko Joutsan pommi kasvattajaseura? Itse asiassa hyvä. Joo, on. Itse mulla on edelleen Joutsan pommi. Tai itse asiassa on lisenssi tällekin vuodelle, vaikka en ole kisoissa käynyt, niin edelleen Joutsan pommi on vahvasti rinnassa mukana ja seuraan aktiivisesti kyllä. Ja silleen kyllä edelleen, vaikka tällä hetkellä kotipitäjä ja kotitontti löytyy tuolta Nummelasta ja siellä sitten pienen 2-vuotiaan Sofien kanssa sitten menee illat sitten leikkiessä kovasti. Sä oot ristiriitainen persoona, kun sulla on tämmöinen perinteisen urheilun tausta perinteisestä seurasta ja nyt sitten täällä e-urheilussa pyörit. Mennään ihan asiaan. Mikä on sinun näkemys, kuinka suuri ilmiö e-urheilu on tällä hetkellä ehkä Suomessa? Suomessa e-urheilu on valtava ilmiö. Ehkä voidaan toki vielä pieni, jos vertailee näihin meidän valtalajeihin, niin kuin isoin joukkuelaji ja näin poispäin ja yleisurheiluun. Ei missään nimessä pyöritä vielä siellä. No ehkä siinäkin ajatuksessa riippuu se, että miten sitä halutaan mitata. Harrastajia meillä on aivan tolkuton määrä. Toki jos mietitään pelaajabarometria, mikä toteutetaan parin vuoden välein, tutkimus, mikä mittaa suomalaista pelikulttuurikäyttäytymistä, pelaamisen käyttäytymistä, niin toki niissä luvuissa 10-75-vuotiaista suomalaisista niin 80% pelaa videopelejä. Eli meillä videopelaajien pelaajakansaa meillä on ihan valtavasti. Ja se on ihan merkittävä luku. Totta kai se on sitten se puoli, josta sitten erottuu näitä tämmöisiä haaroja erilaisiin pelaamisen syihin ja lokeroihin, josta tämä e-urheilu ja kilpailullinen pelaaminen on sitten yksi lokero. Mutta pelaamisen harrastuneisuus on tietysti hyvä. Ja tietysti Pohjoismaat on sille ollut aina muutenkin, koska meillä on tosi pitkät kylmät talvet, niin on kiva jäädä kotiin välillä pelaamaan. Ja hyvät nettiliittymät. Se on ollut meille 2000-luvun alusta semmoinen tavallaan mahdollista ja olosuhde. Tietyllä tapaa verraten muuhun maailmaan. Sen takia me oltiin alun perin jo kovia tuossa e-urheilussa maailmankin mittakaavassa, kun meillä oli paljon olosuhteita harrastaa ja mahdollisuuksia tehdä sitä, niin se oli semmoinen erottava tekijä. Mutta valtava ilmiö. Suomessa ehkä ekosysteemillisen järjestäytyneisyyden näkökulmasta vielä silleen käydään semmoisia baby-steppejä. Ehkä näin voisi ajatella. Mutta se potentiaali on valtava. Ja jos maailman mittakaavassa ajattelee, niin e-urheilua itsessään kilpailullista videopelaamista, niin se on semmoinen about 650 miljoonaa seuraajaa, ketä sitä seuraa. Ja sekin jakautuu näihin tämmöisiin core-faneihin, koviin faneihin, jotka harrastaa itse. Ja se on semmoinen puolet sitä vähän reilu. Ja puolet on sitten semmoisia satunnaisia katsojia, jotka seuraa sitten lajia silloin tällöin. Tämä löytyy kaikista lajeista. Ja liikevaihdollisesti maailmanlaajuisesti se on jotain, voidaan arvioida 2,5 päälle miljardia tällä hetkellä liikevaihto, mutta sitten siinäkin on sellaista. Tietysti tämä Venäjän ikävä tilanne, hyökkäyssota ja korona ja nämä aiheutti pientä semmoista häiriötä kaikessa sponsoroinnissa ja kaikessa liikevaihdossa. Mutta siellä on huomattavissa tämmöistä 15-20% vuosikasvua kuitenkin siinä maailman bisneksessä, koko kategoriassa e-urheilussa. On arvioitu, että se nousee sinne jonnekin reiluun 12 miljardiin sitten tässä seuraavan 10 vuoden aikana. Että kyllä se on iso tapahtuma, iso kokonaisuus kaikkinensa. Siellä on satoja turnauksia ympäri maailmaa vuosittain, jossa on yli 100 000 palkintopotit. Et se on silleen valtava ilmiö. Siellä liikkuu valtavasti rahaa urheilijoille ja se on tietysti urheilubisnestä ja viihdettä. Joitakin vuosia sitten ennen koronaa niin arvioitiin, että e-urheilu on näitä yksi maailman nopeimmin kasvavista urheilun ja urheiluviihteen muodoista. Et puhutaan silleen merkittävästä ja valtavasta ilmiöstä ja suomalaiset ja pohjoismaalaiset pelaa paljon. Otitkin hyvin tuohon ensimmäiseen puheenvuorosi jo ilmi sen, että pelaamista on hyvin monenlaista. On se terävä kärki, ketkä harrastaa tavoitteellisesti ja paljon on niitä, ketkä myöskin pelailee sitten ihan huvikseen. Niin minkälaista toimintaa Suomessa oikein järjestetään e-urheilun saralla? Nimenomaan sellaista organisoitua. Meillähän tämä kenttä jakautuu silleen, jos mietitään vaikka lajiliitonkin jäsenkantaa, mitä Suomessa on, niin se on silleen poikkeuksellinen kaikkeen muuhun urheiluliittomaailmaan verraten. Että meillä on tapahtumaorganisaatioita, meillä on Suomessa vuosittain paljon tapahtumia, jotka kerää paljon vapaaehtoisia ja sitä ehkä laajemmin pelikulttuurin tavallaan sidospintaan liittyvää porukkaa mukaansa, jotka on pelaavaa kansaa ja haluaa osallistua. Ja sitten meillä on tämmöisiä pelitilaajia ja sosiaalitoimijoita jäsenistössä, jotka pyörittää erilaisia olosuhteita ja turnauksia ja tämän tyyppisiä toimintoja ympäri Suomea vuosittain. Ja sitten meillä on urheiluseuroja ja sitten meillä on näitä ammattikilpaurheiluorganisaatioita. Meillä on aika laaja jäsenpohja silleen ja sitä toimintaa on tosi monimuotoisesti. Ja totta kai e-urheilu on silleen mielenkiintoinen, koska tässä on paljon erilaisia lajeja.
erilaisia, on näitä simuloituja autourheilulajeja, on näitä konsolipelejä, on PC-kovia pelejä, missä on Counter-Strikea ja Valoranttia ja StarCraftia ja Dota 2 ja kaikkia muita. Ja sitten on vielä erilaisia liikunnallisempiakin pelejä, niin kuin on ollut tanssipelit, oli jossain vaiheessa kovaa huutoa. En ole koskaan nähnyt niin hikisiä ihmisiä kuin tanssipelaajat, kun ne vetää siellä täyttä sarjaa. se on hullua. Kovaa tekemistä. Ja, niin Suomessa toi niin järjestäytyneisyys silleen, että meillä on aika vähän edelleenkään urheiluseuroja esimerkiksi, jotka järjestää, mutta kasvavissa määrin. Ja se pohja on silleen, että meillä on sekä semmoisia monilajiseuroja, meillä on puhtaasti e-urheiluseuroja, meillä on puhtaasti kilpaurheiluorganisaatioita, jotka järjestää kaikki vähän erityyppistä toimintaa. Meillä on erilaisia verkko- ja lähitoimijoita, esimerkiksi InCoaching, School of Gaming, jotka järjestää paljon lapsille ja nuorille erilaisia kerhotoimintoja. Koulupäivän jälkeen harrastamme Suomen mallin toimintaa. Meillä on Fest & Indias perinteinen heimo, perinteinen salibändiseura Espoossa, iso seura, monilajiseura, jolla on iso EU-toiminta. Ja heillä on omat tilat siellä tällä hetkellä Otahallilla, perinteisessä olympiarakennuksessa, 15 huippupelikonetta siellä, yleisurheilukenttä paistaa ikkunasta, siellä on kovaa tekemistä. Ja heimo pyörittää siellä omaa EU-seuratoimintansa. Ja koulut käyttää sitä aktiivisesti päiväkäytössä toisen asteen oppilaitoksista heidän EU-kurssien toiminnassa. Sitten meillä on huippukilpaurheiluorganisaatio, jotka pyörittää erilaista akatemiakilpailutoimintaa ja akatemiavalmennustoimintaa, mihin osallistuu tavoitteellisia nuoria, mitä on skautattu ja jotka on hakenut mukaan toimintaa. Et sitä tapahtuu tavallaan harrastuneisuuden ja järjestäytymisen näkökulmasta hyvin eri tasoilla. Sitten meillä on näitä kilpailutoimintoja, mitkä on mielenkiintoisia. Meillä on esimerkiksi koululiiga, mikä on toisen asteen oppilaitoksia, oli parhaimmillaan taisi olla 64 koulujoukkuetta, mikä rakentui koulun opiskelijoista. Ja koulu maksoi lisenssimaksut siihen kilpailuun ja sitten pelattiin keskenään sitten kovat kisat ja voitti hirveitä palkintopotteja sitten Suomessa. Ja sitten meillä on tämmöinen yritysliiga, kanaliiga esimerkiksi, missä on yli 4000 jäsentä siinä koko organisaatiossa. Ja siellä on semmoisen 1000-2000 pelaajaa vuosittain tai kausittain 2 kautta vuodessa pitkää kautta keväällä ja syksyllä. Ja yritykset kilpailee keskenään toisiaan vastaan eri peleissä. Mielenkiintoinen tämmöinen kulttuurinen ilmiö itsessään. Ja sitten on pappaliiga esimerkiksi, jossa on myös 5000 yli 30-vuotiaasta kovaa EU-urheiluharrastajaa. Eli mäkin olen niin veteraani iässä, olen minäkin tässä. Niin kuin. Me aletaan olla kaikki kohta parhaassa peli-iässä. Tämmöistä niin sielläkin niin miettiä, että sielläkin se 3, 4, 5 tuhatta yli 30, 30-60-vuotiaista keskiarvollisesti pelaa pitkät kaudet keväällä ja syksyllä. Joka viikko on oma liigamatsi sitten ja yli 20 divaria siellä ympäri Suomea pelaajat pelaa sitten kaveritten kanssa kilpaa. Ja pappaliiga taitaa olla yksi Suomen suurimpia tämmöisiä aikuisurheilujärjestöjä, ellei suuri. Tässä on mielenkiintoisia ilmiöitä ylipäänsä sisällä tässä koko kulttuurissa ja harrastajamassa se kertoo sitä valtavasti. Ja se, mikä toi niinku ilmiö itsessään, että meillä on tämmöisiä pappaliigoja ja yritysliigoja, missä aikuiset, lasten vanhemmat pelaa aktiivisesti, niin se, minkä se mahdollistaa taas tällä niinku kehityksen näkökulmasta, on se, mikä meiltä lajina puuttuu. Se, mistä kaikki muu urheilu hengittää. Se, että meillä on ne mutsit ja faijat ja muut, jotka kantaa niitä mokkapaloja siinä kentän laidalle ja järjestää niitä lapsille ja nuorille niitä harrastustoimintoja. Perustaa urheiluseuroja, kuskaa ja vie ja ostaa pelipaitoja. On silleen niin kuin tosi aktiivisia toimijoita siinä lapsen ja nuoren harrastuksen parissa. Se on se meidän seuraava suuri steppi, kun tämä pappaliigaporukka sitten innostuu, että vitsi, että nyt täytyy saada meidän kuntaan pelitila, mihin voidaan sitten organisoida meidän kaverit, sitten lapsen kaverit pelaamaan siinä säännöllisesti viikoittain. Tämä on semmoinen iso semmoinen niin kuin ekosysteemillinen muutos, mikä tulee muuttaa paljon tätä meidän alan ja tervehdyttää paljon sitä pelaajakäyttäytymistä. Että jos mietitään niin kuin pelaamisen kehittämistä ja järjestäytymistä niin kuin lajiliiton tavallaan ja lajiliiton jyyren näkökulmasta ja niistä tulosten näkökulmasta, mitä me ollaan saavutettu silloin, kun pelaaminen on järjestäytynyt, niin ne positiiviset tulokset on niitä, että yleensä se nuori pelaa vähemmän kotona. Se sitoutuu tietynlaiseen rutiiniin ja systeemiin, mitä se seura tarjoaa. Harrastukset tulee vähän tavoitteellisempaa, se tulee vähän systemaattisempaa. Ja on se pelaaminen vähän kotona sitten iltasella. Ja tavallaan arjesta tulee tolkullisempaa. Näistä oli hyvä esimerkki jo 2015 vuodesta eteenpäin, kun Praktikum ja ammattiopisto pyöritti silloin lentopallonvalmentaja Björn Nylundin ja sitten EU-opettaja Karl Öklundin toimesta tällaista koulujoukkuetta. Oli paidit, takit ja kaikki ja brändit ja ne kilpaili ja reenasi siellä fysiikkareenit aamulla ja sitten oli vähän pelireenejä. Niin ne vanhemmat rupesivat soittelemaan sille Björnille, Nallelle, että mitä te olette tehnyt mun lapselle? Kun se lähtee aamulla innoissaan kouluun, aamureeneihin. Ja se ei pelaa enää niin paljon kotosalla. Ja tässä se piilee tavallaan, kun me keskustellaan paljon siitä, että mikä tämä niin kuin, että onko tässä mitään järkeä, että pitääkö ne nuorten mennä vielä muuallekin pelaamaan. Ne pelaa ihan riittävästi kotona tai muuta. Että erilaisia tämmöisiä ajatuksia pyörii, esimerkiksi stereotyyppisiä juttuja. Niin
Se ajatus siitä, että kun seura ottaa se haltuun, kun nuoret menee pelitiloille harrastaa kaverten kanssa, niin se tekee sitä paljon terveempää ja paljon systemaattisempaa ja tavoitteellisempaa jollain tapaa siitä toiminnasta. Tässähän ehkä näkyy sitten se ilmiö, että sitten kun tehdään jotain tavoitteellisesti, niin sehän ei ole pelkkää sellaista ajan tappamista, vaan sitten se kyllä kuormittaakin sen verran, että siitä on pakko levätä ja se tulee sitten nuorilla ainakin osin luonnosta, että ei ne sitten jaksa. Että itse nyt sen verran pelannut noita ajopelejä, niin jos harjoittelet jotain 2 mutkaa ajamaan, niin ei sitä niin kuin läpeen koko iltaa jaksa tehdä, että siinä menee hermot ja ei se niin kuin parane se suoritus. Ihan sama, että se voi juosta aitoja 2 tuntia putkeen, että se ei kyllä parane. Varmaan tämä sama pelaa sitten ihan aivoilla tuolla e-urheilun parissakin. Kyllä se näin on, ja tietysti tuommoiset lajit, niin kuin ehkä joku snookeri tai vastaavat, missä niin kuin se kuormitus on erilaista, just näin. Ja tämmöinen simuloitu autourheilu esimerkiksi, niin se kuormitus on erilaista ja niin kuin fyysisesti. Että se menee sinne hermostopuolelle ja sitten rupeaa tulee huonoja toistoja, kun on jo 6 tuntia hakattu samaa mutkaa kovasti siinä ja reenattu sitä, optimoitu sitä mutkatekemistä. Niin sama e-urheilussa tosiaan, että ajatuksena se, että se määrä kääntyy laatuun jollain tapaa. Että semmoinen hukkapelaamista vähenisi siinä tietyllä tapaa. Että se on tämmöinen niin kuin, tavallaan täysin niin kuin päämäärätön tekeminen vähentyisi vähän siinä pelaamisessa. Ja niin kuin vanhemmankin näkökulmasta siihen, että kun pelaaminen näyttäytyy kotipuolessa, me tiedetään minkälaista se on. Se on siellä kellarissa, synkkyydessä, yksi pelikone kotona, siihen ei oikein ole kellään muulla vanhemmalla sitten mahdollista olla mitenkään läsnä siinä harrastuksessa siellä. Ja se siellä tapahtuu ja kuuluu ja se on semmoinen oma maailmansa. Sitä on kiva seurata, vähän huolestuttavaa seurata vierestä. Just se, että se vanhempi oppisi paremmin myös tämmöisen järjestäytyneen toiminnan kautta myös keskustelemaan ja olemaan läsnä ja ymmärtämään sen nuoren tavoitteita ja syitä olla siellä pelimaailmassa. Kun pelaamisen syitäkin on niin monta, yhtä monta kuin ihmisiäkin tavallaan. Et osa haluaa kilpailla, osalle se on niitä pelkkiä ystävyyssuhteita, harrastuneisuutta, semmoista hauskanpitoa ja näin poispäin. Ja oppii tuntea niitä kavereitakin siellä pelimaailmassa. Et se auttaa myös tämmöisen kulttuurin urheilullistuminen auttaa myös sitä niin kuin vanhemmuutta tosi paljon siinä arjen oireissa ja murheissa ja huolissa, mitä se pelaaminen mahdollisesti saattaa joissain perheissä sitten rakentaa osakseen. Sivusitkin hyvin tuossa aiemmassa puheenvuorossa sitä, miten paljon erityylisiä ihmisiä harrastaa ja miten paljon erilaisia ihmisiä harrastaa elektronista urheilua. Stereotypiahan voisi olla, että se on semmoinen energiajuomaan lipittävä nuorukainen, mutta kuten totesitkin, niin e-urheilua pystyy harrastamaan hyvin monella tasolla ja hyvin monesta eri taustasta. Onko sulla joku semmoinen ajatus siitä, että keitä e-urheiluharrastajat oikein ovat? Kuka on keskiarvoinen pelaaja? Aika hyvä kysymys silleen, jos ajattelin pelaajat barometrinkin tulosta silleen, että kaikki vähän pelaa jotain videopelejä. On se sitten Facebook-pelejä tai muuta, että vähän niissä on eroja. Se mikä mä oon nähty silleen, että jossain vaiheessa oli stereotyyppisempi se ehkä pelaajakuva ylipäänsä. Se oli joku mies oletettu hahmo jossain tietynlaisella tavallaan niin kuin, että siellä oli sipsipussit ja kolajuomat ja kaikki. Se oli semmoista stereotypia. Tänä päivänä, jos me kauttaa pelaajaa, oli se oikeastaan peli mikä hyvänsä, niin tosi vaikea tuolla arjessa sanoa, että tuo muuten pelaa tai tuo pelaa. Että sitä ei oikein pysty silleen määrittämään. Jos mietitään tätä pappaliigaa ja se, että ihmiset rupeaa pelaamaan sinne niin kuin seniori-ikään asti, ja senioritkin on muuten kovia pelaajia. Tuossa on itse asiassa, sekin on hauska tarina, siellä on paljon semmoista, mitä pelimaailma tuo ja kilpailumaailma tuo heille sinne lisäarvoa ja kognitiivisia taitoja ja muistisairauteen vastaamisen, yksinäisyyteen ehkäisemistä, valtavasti erilaisia tematiikkaa. Mutta pelaaja, maailman huipulla, jos katsoo niin kuin ikäluokallisesti, niin vähän pelistä riippuen, niin semmoinen niin kuin piikki maailman huippuja on siellä 25 ikävuoden ympärillä. Tällä hetkellä näyttää siltä. Mutta samaan aikaan niin kuin pelaajien keski-ikä kasvaa koko ajan, niin kuin huippupelaajien, koska ei ole sillä tapaa fyysisiä vaatimuksia. Totta kai urheilussa ja elämässä tulee muita semmoisia muutosvoimia, on perhettä ja muita tavalla prioriteetteja ja näin poispäin, mitkä häiritsee sitä semmoista mukavaa päivittäistä kovaa harjoittelua. Siinä mielessä myös tämäkin kasvaa. Se menee pidemmälle se, että sä voit olla huippukunnossa ja maailman huipulla ja erilaiset ominaisuudet nousee valtaan silloin, kun sä oot harrastunut jo pidempään ja päässyt kehittämään systemaattisesti pitkään omia taitoja. Että ei voida ehkä sanoa, että on silleen yhtä semmoista tiettyä ihmistyyppiä, kuka on pelaaja. Ja varsinkin tänä päivänä, kun me puhutaan paljon myös pelaamisen saavutettavuudesta ja koitetaan koko ajan puskea sitä pidemmälle, että pelaaminen olisi kaikille mahdollista.
puhutaan pelaajakuvan moninaistamisesta, on erilaisia pelaajakuvia. Jos pelaaminen oli jossain vaiheessa paljon suvaittavampaa niin kuin miesoletetuille ihmisille, niin tämä naisten osallisuus osana pelimaailmaa ja kilpailullista pelaamista ja muuta, niin sitä pusketaan koko ajan pikkuhiljaa eteenpäin, että saataisiin kaikki naiset mukaan toimintaan. Ja mitä nuorempaa ikäluokkaa katsoo, niin se pelaaminen tuntuu olevan niin kuin aina vaan niin kuin normaalimpi osa sitä nuorisokulttuuria ilman tämmöisiä tavallaan sormenosoituksia, että sinä oot tyttö ja sinä oot poika, niin teidän pitäisi tehdä eri juttuja. Vaan ne pelaa keskenään ja se on ihan normaalia. Se on mun mielestä upea ilmentymä itsessään siellä. Sitten tulee tämä tämmöinen niin kuin vammautuneiden, vammaisurheilupuoli. Nyt esimerkiksi Espoon kaupunkikirjastoa avattiin ensimmäinen tämmöinen pelaamisen apuvälinen laidaamo. Taitaa olla maailmankin mittakaavassa ainoita tämmöisiä ratkaisuja. Eli sä voit käydä lainaamassa siellä pelaamisen apuvälineitä ja pelata sitten kilpaa kaveritten kanssa sitten niiden laitteiden avulla. Eli tämäkin normalisoituu. Meillä oli tuossa järjestettiin just tuommoinen saavutettavuus pohjoismainen summitti Espoossa maaliskuussa ja meillä oli siellä puhumassa esimerkiksi Markus Kämäräinen, Tampereen pelitutkija, joka on intohimoinen pelaaja. Hän oli 17-vuotiaana halvaantunut pahasti, lähes kokonaan menettänyt toimintakykynsä. Hän myös pelaamisen kautta. Hän pystyi kokemaan niitä normaaleja tunteita, pystyi kilpailemaan, pystyi elämään semmoista niin kuin tavallista elämää, kokemaan niitä semmoisia tunteita, mitä hän ajatteli, että hän ei ehkä enää pysty koskaan kokemaan. Markuksella on upea tarina itsessään myös tähän tematiikkaan liittyen, kun puhutaan sitä pelaajakuvasta ja minkälaisia ne pelaajat oikeasti on. Seurabarometria kun mennään, niin minkälaisia ne Suomessa toimivat e-urheiluseurat siis on? Tai sanotaan nyt niin, että paljonko niitä noin suunnilleen on ja kuinka paljon on pelkästään e-urheiluun keskittyviä seuroja? Semmoinen suuntaa antava arvio siitä. Voit sä tarkatkin luvut kertoa, jos sä tiedät. Niissä tapahtuu vuosittain jonkun verran eloa silleen. Meillä on ollut aikanaan esimerkiksi Lohtajan Veikoilla oli oma urheiluseura ja Vimpelin Vedolla oli oma urheiluorganisaatiotoiminta ja Sotkamon Jymyllä oli pitkään oma urheiluorganisaatio, Europuolit siellä ja tämä Heimo nyt on ehkä tällä hetkellä se suurin näistä tämmöisistä monilajiseuroista, jotka toimii alan parissa. Sitten on tämmöisiä yksittäisiä. Tuommoinen niin kuin monilajiseura-tyyppinen lähestyminen on se ehkä tyypillisin niin kuin urheiluseuran näkökulmasta. Siihen perustetaan se oma alajaosto ja joku innokas vanhempi on silleen, että hän haluaisi ruveta vetämään tämmöistä nuorten toimintaa, jonka se vaatii, että semmoisia syntyy. Että niitä on määrällisesti aika vähän vielä Suomessa, jotka on niin kuin elinvoimaisia tai toimii jollain tapaa. Joutsassakin on, niin kuin mainittiin tuossa alussa, Joutsan pommi, niin Joutsassa on paikallisella salibändiseuralla Flanelsilla on oma tämmöinen EU-jaosto muun muassa. Ja nyt siellä nuorisotiloilla on pelilaitteet ja se onkin aika tyypillinen niin kuin osa sitä tavallaan kasvun polkua. Että miten tällä, mikä niin kuin häiritsee tai hidastaa tai pitää vähän niin kuin jarrua päällä tässä tämmöisen järjestäytyneisyyden ja seuratoiminnan kasvun osalta on osittain se, että pelitiloja on vielä aika vähän ympäri Suomea. Et nyt tämä Otahalli on yksi tämmöinen ensimmäinen urheiluolosuhde esimerkki, mikä on urheiluseura-vetoinen, missä kaupunki on kumppanina ja näin poispäin. Se on yhdessä tavalla rakennettu. Vähän niin kuin perinteisiä urheiluolosuuden rakennusmallia. Mutta muuten kaikki pelitilat on joko yritysomisteisia tai sitten ne on nuorisotiloilla. Ja nuorisotilojen toiminnassa saattaa välillä olla haasteita sen laitteiden ulkoisessa käytössä, antamisessa sitten tietoturvallisuuden tai tietohallinnon näkökulmasta sitten muuhun käyttöön. Siinä on jonkun verran sellainen olosuhdekysymystä, mikä tulee kasvamaan seuraavassa Pompsissa, mikä taas mahdollistaa sen, että niin kuin lasten vanhemmillakin on työkaluja sitten toimia paikallisesti. Mutta sanotaan näin, että kourallinen on urheiluseuroja. Ja toinen kourallinen on tämmöisiä urheiluorganisaatioita Suomessa, jotka vielä hengittää ja pyörittää vähän tavoitteellisempaa urheilukilpailutoimintaa. Ja tietysti Onni varmaan tietää taas niin kuin FISRAn puolelta lukuja siitä, että miten teillä esimerkiksi näyttäytyy tällä hetkellä tuo seurakenttä noin niin kuin digitaalisen autourheilun osalta. Joo, kyllähän jonkun verran on seurat lähtenyt mukaan tuohon digitaalisen autourheilun toimintaan, että Autourheilun kansallinen keskusliitto AKKhan pisti tuossa jokunen tovi pystyyn ihan AKK:n oman seuraliigan, missä perinteisten autourheiluseurojen jäsenet pystyy harrastamaan myös digitaalista autourheilua, eli se ei rajoitu pelkästään sinne oikeille rallipoluille tai sitten tai tuonne moottoriradoille, vaan pystyy myöskin autourheiluharrastaja sitten harrastamaan kotiolosuhteissa periaatteessa samojen ihmisten kanssa, mitä perinteisenkin moottoriurheilun puolella. Ja onhan se hivenen halvempaakin kuin niillä oikeilla ajelle. Joo, ei tarvi välttämättä ihan niin paljon rahaa laittaa siihen, kun että pääsee ensimmäistä kisaa ajamaan. Toki kyllähän jokaisen harrastuksen rahaa saa laitettua, jos niin haluaa. Siellä ei kypärää tarvitse eikä bensa haise tosiaan niillä poluilla ja se on semmoinen niin kuin tämmöinen e-urheilun tai videopelaamisen semmoinen, niin kuin, kun puhutaan urheilu- ja liikunnan digitalisoitumisesta, tämmöisestä tematiikasta, niin tämä on niin kuin äärettömän yksi tämmöisiä isoimpia ja niin kuin
hienoimpia esimerkkejä. Tämä simuloitu autourheilu. Kuinka lähellä se on sitä oikeaa autourheilusuoritusta, G-voimat pois lukien ja pieni semmoinen jännityselementti pois lukien siitä tekemisestä. Niin, ne on upeita juttuja. Tekin olette varmaan katsonut sen elokuvan, sen Gran Turismo, joka simuloi sitä tavallaan aitoa tarinaa siitä simulaatio-autoilusta oikean autourheilun pariin ja menestymistä siellä. Nyt kun näitä seuroja on kourallinen ja useissa seurassa on pientä tällaista toimintaa, niin osaatko kertoa, miten e-urheiluun löytyy vapaaehtoisia? Onko se helpompaa? Löytyykö ne itsestään, kun järjestetään jotain organisoitua toimintaa? On se sitten harrastamisen Suomen mallia tai on se sitten ihan jotain kilpailusarjaa, niin miten näitä vapaaehtoisia saadaan vai onko sama ongelma kuin perinteisessä yleisurheiluseurassa, että ei perhana meinaa löytyä? Varmaan vähän sekä, että se mikä e-urheilussa tietysti nyt voimavarataan on edelleen vähän semmoinen uusi juttu ja vähän sellainen, että on ehkä helpompi saada tietyllä tapaa niitä peli-intohimoisia ihmisiä osallistumaan ja tekemään semmoisen niin kuin tavallaan vaikuttajasydämellä, että nyt me halutaan, että tämä on kova juttu, me halutaan, että tämä pelaaminen kasvaa, tässä pelikulttuuri kehittyy ja e-urheilu kehittyy, niin tavallaan siellä on vähän semmoista niin kuin kipinää myös taustalla ihmisillä, että se on niin kuin kova juttu, jos pystyy olemaan jotenkin mukana siinä. Ja vapaaehtoisesti, kun e-urheilukin pyörii yhtä lailla, varsinkin tällä hetkellä, niin aika niin kuin valtaosalta vapaaehtoisvoimi. Niin kuin kaikki liikuntaurheilutoiminta Suomessa käytännössä niin kuin valtaosalla toimii sillä pyhällä hengellä, mitä vapaaehtoiset ihmiset tuo siihen kekoon mukaan. Ja ne rakentuu ne ihmiset yleensä, ne löytää toisensa jostain digitaalista yhteisöistä tai että otetaan yhteyttä. Esimerkiksi Assembly, tämä suuri suomalainen pohjoismainen tapahtumajärjestäjä Helsingissä, niin heillähän se koko pooli käytännössä koostuu vapaaehtoisista. Ja sitten heidän lisäksi muutamista palkallisista työntekijöistä, jotka koordinoi sitä isoa vapaaehtoismassaa. Heillä on vapaaehtoisrekryjä, että sinne voi hakeutua vapaaehtoiseksi. Ja urheiluseuratoiminnassa on jonkun verran vapaaehtoistoimintaa. Tietysti meillä on paljon valmentajia, jotka valmentaa vapaaehtoisesti esimerkiksi verkossa, toimii siellä. Meillä on iso valmentajaverkosto tuolla Discordissa, digitaalisen seurustelukanavan äärellä siellä. Mutta joo, vapaaehtoisia on paljon, mutta siinäkin on edelleen semmoista niin kuin koordinoinnin varaa, koska niitä mahdollisuuksia ehkä olla vapaaehtoisena on edelleen silleen vähän. Yleensä se isommat keskittyy näihin tapahtumatuotantoihin ja sillä tapaa niin kuin jalan saaminen mukaan tähän pelikulttuuriin ja e-urheilukulttuuriin. Se on yleensä semmoinen ensisijainen tapa lähteä mukaan. Sitten saattaa olla jotain ohjaustoimintoja, joiden kautta pystyy sukeltamaan messiin ja sitten pieniä urheiluseuratapahtumia. Se, mitä me ollaan mietitty tuossa kovasti semmoinen niin kuin iso tutkimuskysymys on, että mikä se on se mokkapalakulttuuri tässä e-urheilussa. Minne ne vanhemmat tuo niitä mokkapaloja? Se on semmoinen niin kuin yksi tähän vapaaehtoisuuteen ja vanhemmuuteen liittyvä kysymys, ja katsotaan mihin se siitä kääntyy, mutta se on semmoinen yksi keskeinen ratkaistava kysymys, mihin ne mokkapalat viedään. Erinomaista puhetta kyllä tärkeästä asiasta. No puhutaan vähän sitten e-urheilusta, nuorista ja yhteisöllisyydestä. Se on tullut tässä keskustelussa aiemminkin jo ilmi, että nuoret on hyvin tärkeä voimavara e-urheilulle. Ja kuten mainitsit, niin e-urheilun kilpapelaamiseen se piikki-ikäraja on noin 25 ikävuoden tuntumassa, missä itse olen henkilökohtaisesti. Mutta mitä e-urheilu tarjoaa nuorille? Hyvin mun mielestä mainitsit tuon Discord-yhteisö, ylipäätään ne peliyhteisöt, mitkä on isoja asioita nuorille, mutta mitä muuta e-urheilu tarjoaa oikein nuorille? No e-urheilu tarjoaa valtavasti asioita. Ehkä niin kuin te pelaava kansa, se koostuu niin monenlaista porukasta. Osa on niitä nuoria, jotka on kaikessa harrastustoimissa mukana, että ne ei ehtii pelaamaan, kun joutuu kiirehtimään fudisreeneistä tai säpäreeneistä tai muista yleisurheilukentiltä äkkiä kotiin sitten pelireeneihin kavereiden kanssa. Ja osalle se on se ainut harrastus. Että se merkityksellisyys elää jonkun verran siinä, että mikä se pelaamisen syy on ja minkälainen se oma harrastuneisuus siinä ympärillä on. Mutta puhutaan ystävyyssuhteista. Puhutaan samanlaista arvoista kuin yhteenkuuluvuuden tunne ja identiteetti siinä tekemiseen ja tietyllä tapaa voi olla tavoitteellisuutta ja semmoista niin kuin, yleensä kyse on kuitenkin, että on osallisena johonkin. Ja siihen liittyy paljon erilaisia arvoja ja merkityksiä sille nuorelle. Mutta ystävyyssuhde ja semmoinen niin kuin, sen tavallaan on se sitten padelia tai sitten pelimaailmassa pihapelejä, mitä on ihan loputon määrä, kun sinne sukeltaa, niin kyllä se yhteisöllisyys, sillä on iso vaikutus siinä. Osallisena oleminen, kuulluksi tuleminen, tämmöisiä tavallaan teemoja nousee paljon esiin siinä niin kuin merkityksessä olla mukana. Ja sitten mitä kilpailullisemmaksi mennään, niin sitä enemmän sieltä rupeaa nousemaan nämä urheilulliset arvot ja kilpailulliset tavallaan tavoitteet sitten, että haluaa olla parempia, haluaa kehittyä, haluaa pistää paljon eforttia siihen tavallaan omien taitojen, joukkueen taitojen kehittymiseen ja Mutta tuon tyyppisiä ne on ne tavallaan lisäarvotekijät, mitkä siellä on. Että se voi olla jopa parhaimmillaan todella merkityksellistä. Että se ainut semmoinen paikka nuorelle, missä tullaan kuulluksi ja missä saa olla osa jengiä ja missä on hyvä olla, voi olla se verkkomaailma. Ja sitten tietysti sekin, että
niin kuin, mikä erottaa pikkusen tämä videopelaamisen tästä kilpailullisen EU ja muut näistä niin kuin, muusta liikunta- ja urheilutoiminnasta on se, että totta kai kun menet koulun jälkeen kotiin, sä vedät luurit päähän ja hyppäät servulle, niin sä voit harrastaa siellä sitten joko hassuttelun näkökulmasta tai sitten tavoitteellisemmin, niin ihan eri puolilta maailmaa olevia ihmisten kanssa. Ja se on aika makea elementti siinä mielessä, mikä muuttaa paljon semmoista pihapelikulttuuria myös, että se voi olla se joutsalainen tai keminmaalainen tai espoolainen nuori siellä illalla, niin pelata koko ajan sitten saksalaisten ja pohjoismaalaisten ja ranskalaisten ja turkkilaisten kaveritten kanssa sitten säännöllisesti siellä pihapelejä. Että se on niinku semmoinen mielenkiintoinen elementti myös, mikä sitten monet aina puhuu siitä, että meidän nuori on kyllä äärettömän hyvä Englannissa, että se on sen pelimaailmasta oppinut sieltä. Että niin tämmöisiä termejä ja tämmöisiä lauseita välillä kuulee vanhemmilta myös. Et siinä on semmoista tavallaan vähän muusta urheilusta erottuvaa tekijä on myös tämä verkosto, minkä se mahdollistaa. Tämmöisen niin kansainvälisen verkosto ja omalla tavalla myös, mikä tulee myös vähän laajemmin sitten myös ehkä maailmanpolitiikkaakin se, että nämä nuoret on niin kuin, pystyy olemaan kavereita ja hyvin erilaisista kulttuureista tulevia ihmisten kanssa, tietämättä yhtään, mitkä niiden taustat on, että tutustuu vaan ihmiseen. Mitä luulet, onko nykyään sellaista, me on niin jumalattoman vanha, että silloin 80-90-luvujen vaihteessa, niin jos sulla oli alavuuden urheilijoiden verkkarit, niin se oli aika kova juttu siinä nuorisopiirissä, niin onko näille e-urheilupelaajille, riippumatta sukupuolesta, iästä, onko heille kova juttu, että ovatko he ylpeitä siitä yhteisöstä, niin kuin jostain seurasta tavallaan ennen oltiin perinteisessä mielessä ylpeitä? Kyllä siellä näkee niitä elementtejä. Sitten varsinkin jos kilpailee jonkun seuran väreissä, että osallistutaan kisoihin, on se sitten koulujoukkue tai sitten joku ihan niin kuin seurajoukkue, niin siellä näkyy ne samat identiteettikysymykset, tämmöiset niin kuin elementit. Ja se on aika tärkeä osa myös sitä urheiluseuratoimintaa myös tällä alalla, että joukkue synnyttää semmoista identiteettiä siihen brändiin ja logoon ja siihen jengiin, kenen kanssa harjoitellaan. Ja jossain vaiheessa, kun Suomessa oli tosi paljon tämmöisiä kilpaurheiluorganisaatioita ja pelaajat oli ruvennut profiloitumaan vähän tiettyjä seuroja urheilijoiksi tietyllä tapaa, niin siellä näkyy enemmän, niissä huippu-urheiluissa näkyy sellaista tietynlaista. Tietysti mitä korkeammalle mennään huipulle, enemmän siellä tapahtuu sitä liikehdintää, että identifioituminen tapahtuu ehkä parhaimmillaan just siellä niin kuin lapsuus- ja nuoruusvaiheen harrastamisessa ja niissä seuratoiminnoissa. Kun sitten huipulla saattaa olla enemmän liikettä seurasta toiseen niin kuin kauden aikana tai niin kuin vuosien välillä saattaa tapahtua paljonkin sitä brändin vaihtoa sitten siellä. Ja niin kuin muussakin urheilussa tietysti. Ostaan pelaajaa kovalla hinnalla seuraavaan joukkueeseen. Mutta samoja tämmöisiä identiteettikysymyksiä ja ilmiöitä näkyy myös e-urheilun parissa. Ja se on parhaimmillaan sitä, että on se lippalakki päässä ja sitten ollaan ylpeä. Mutta tosi pienellä volyymilla vielä. Mitkä on sitten suurimmat haasteet niin kuin e-urheilu ja esimerkiksi nuorten parissa? Puhuit niistä olosuhdevaikeuksista, että ei ole välttämättä sitä yhteistä tilaa, missä pystyisi e-urheilua harrastamaan. Myöskin tuosta verkon ylipelaamisesta oli puhetta. Se on varmasti mahdollisuus, mutta siinä piilee myöskin ne omat riskinsä. Mitä ajatuksia sulla liittyy tähän? Suurimmat haasteet niitä on monella eri tasolla. Yksi taso on tietysti tämä niin kotipuolesta tapahtuva harrastaminen. Se on tietysti yksi ensimmäinen tärkeä se kaikessa nuoren mielenkiinnon kohteessa, että miten hyvin vanhempi pystyy ja on mahdollista olla osana sitä ja ymmärtää sitä ja oppimaan sitä ja kannustamaan nuorta oikeaan suuntaan. Sillä on paljon vaikutusta kaikkeen, on se sitten keppihevostelua tai pelihömpötystä tai mitä tahansa se harrastuneisuus siinä. Niin se, että se vanhempi on kiinnostunut, niin on läsnä ja soittelee puhelimella paikallisseuroihin. Nyt meillä ollaan lahjakas nuori, tämä pitäisi saada äkkiä johonkin seurahommaan mukaan ja näin poispäin. Että se on niin kuin semmoinen yksi, mitä vielä vähän uupuu tuossa, että ei ehkä osata olla osana sitä harrastusta. Sitten tulee tämä olosuhdekysymys toki, että ei oikein olosuhde, mihin voisi järjestäydyttää paikallisesti se, koska me nähdään iso lisäarvo siinä, että ne nuoret kohtaa toisia ja ne tekee yhdessä sitä ja siihen semmoiseen niin kuin harrastukseen kuuluu muutakin kuin vaan etänä luurit päässä harrastamista. Se muuttuu ihan erilaiseksi harrastuksessa. Me treeneihin paikan päälle, siellä on muut tyypit, joudutte käsittelemään ihan erilaisia asioita porukalla siinä tilanteessa, että pystytte vähän tekemään muitakin treenejä, fysiikkatreenejä, leikkitreenejä, pelailemaan palloa siinä, harjoittelemaan erilaisia motorisia taitoja. Se muuttaa sitä harrastusta. Ja tätä me tarvitaan tosi paljon lisää. Me tarvitaan olosuhteita. Sitten me tullaan siihen kysymykseen näistä ohjaajista ja valmentajista. Että me tarvitaan koko ajan lisää ohjaajia ja valmentajia. Me koulutetaan niitä. Nyt on Jyväskylän ammattikorkeakoululla on tämmöinen EVAFE, elektroniikkavalmentajaverkostohanke, jossa on niin kuin 100 suomalaista ohjaajaa ja valmentajaa. Siitä kiinnostunutta ihmistä on Discordissa samassa yhteisössä siellä. Käy säännöllisesti heidän koulutuksia nyt läpi ja lajiliitto kouluttaa ohjaajia ja valmentajia ja näin. Niin tavallaan myös sekin puoli, että me saadaan näille ohjaajille ja valmentajille, me saadaan ne vanhemmat kouluttautumaan ohjaajiksi ja valmentajiksi. Se on semmoinen edelleen yksi puute kanssa, mikä on osa tätä tematiikkaa. Että meillä ei ole niitä ihmisiä tuolla kentällä
jotka pystyisi heti jokainen vanhempi paikallista. Hei, mä tiedän, tuo Mirka siellä vetää sitä pelitoimintaa, nyt meidän lapsi äkkiä sinne sen luokse sitten harrastamaan ja näin poispäin. Että se on yksi semmoinen juttu, mikä taas vaikuttaa tosi moneen semmoiseen niin kuin kysymykseen, mitä se niin kuin helposti on huolissaan pelaajan siitä käyttäytymistä netissä. Se aika monta asiaa ratkaisee mennessään se, että siellä ei ole semmoista niin kuin synkkyyksiin ajautumista. Että jos se nuori pelaa itsekseen siellä tietämättä yhtään kenen kanssa se pelaa, niin totta kai pelimaailmasta saattaa löytyä semmoisia tavallaan demoneja sitten sieltä sun täältä, mihin saattaa hukkua. On se sitten rahan käyttäminen niihin mikroostoihin siellä pelissä, on se sitten liikapelaaminen, on se yöunet menee, keskittyminen menee kouluelämään. Siellä on paljon semmoisia asioita, mihin saattaa hukahtaa, koska pelit on pirun mielenkiintoisia kuitenkin. Nehän vetää puoleensa. Kyllä me kaikki tiedetään, että välillä kuulee tarjonta, että aikuisetkin on sille, että ei, hän pisti konsoli jo ajat sitten myyntiin, koska ei hän voi koskea siihen, kun se vie hänet ihan mukana. Niin tavallaan sitten se on hyvä, että siinä on kuitenkin ihmisiä sitten rakentamassa sitä kulttuuria siihen, että se on hallittua, se harrastaminen. Ja sitten taas tulee, mitä korkeammalle mennään, niin tulee myös tähän rahoituskysymykseen, että nythän me ollaan niin kuin lajina mielenkiintoisessa saumassa silleen, koska Suomen elektronisen urheiluliittohan oli nuorisorahoituksen piirissä ensimmäiset 13 vuotta. Mutta tänä vuonna lajiliitto ei saanut enää. Häneltä katkaistiin se 80 000 euron rahoitus nollaan tänä vuonna, että ei ole enää nuorisotoimintaa. Niin nyt myös lajiliitto on semmoisessa mielenkiintoisessa kysymyksessä, mikä tulee tähän valtiontason politiikkaan ja kaupunkitason politiikkaan ja tähän poikkihallinnollisuuteen, että mitä se pelaaminen on. Kun se on niin monta asiaa, ja jos oikein siristää silmiä, niin joku voisi ajatella, no tämä on meidän juttu, kun se on vähän kaikkea. Se on kulttuuritoimintaa omalta osaltaan, se on nuorisotoimintaa, se on liikunta- ja urheilutoimintaa, se voi olla jopa terveystoimintaa. Et pelaamista hyödyntää, pelikulttuuria hyödyntää myös erilaisessa kuntouttavassa toiminnassa, ja se on monenlaista. Niin se haastaa myös rahoituksen näkökulmasta niin kuin alan kehityksen osalta sitten taas näitä kysymyksiä, suurimpia haasteita. Ja mitkä vaikuttaa siihen, että ei ole harrastajan polkuja vielä. Nyt Espoossa esimerkiksi nyt se, minkä parissa mä nyt työskentelen Espoon kaupungilla, on tämä e-urheilun harrastuspolun rakentaminen. Oli tämmöinen hanke. Eli koulut, kaupunki, urheiluseura, olosuhteet, ohjaajat, tämä tematiikka. Ja miten se nuori voi päästä erilaisia polkuja pitkin ja minkälaisia hybridiharrastuksia. Että voi olla sekä paikalla ja sitten etänä tämmöisiä niin kuin yhtälöisiä, että seura voi järjestää sekä hybridiä, tai sekä etänä että sitten siellä pelitilalla tapahtuvaa harrastustoimintaa. Lähinnä se, että jokaisen nuorelle olisi joku paikka, mihin hän voi lähteä sitten kotipuolesta, jos hän on innostunut pelaamisesta. On joku turvallinen ympäristö, mihin mennä harrastamaan sitä harrastusta. Mutta joo, valtavasti erilaisia tavallaan kipukohtia, missä mennään. Osa liittyy tähän tämmöisiin rakenteellisiin kysymyksiin niin kuin sekä rahoitukseen että olosuhteiden osalta, että mitkä on niin kuin niitä mahdollisuuksia tällä hetkellä kehittää alaa tiettyyn suuntaan. Mutta ala on nuori edelleen. EU-termistä ruvettiin puhumaan ehkä isommin vasta 2012 vuoden jälkeen, joskus niillä nurkilla 2010-luvulla. Ja että sille ollaan nuorissa polvessa. Ajatus siitä, että miksi me halutaan investoida tähän on se, että me uskotaan siihen. Tai ollaan pysty todistamaan se, että investoimalla tähän me saadaan aika paljon hyvää aikaiseksi näille nuorille perheille, kaikenikäisille lapsille ja kaikenikäisille ihmisille. Tässä on tullut, tämä on avannut kyllä aika paljon tämä keskustelu. Mennään sitten vielä vähän ehkä tai ei mennä syvemmälle, mennään sinne korkealle tasolle, eli liikuntakentän suhde e-urheiluun. Niin, paljon on tässä meidän upean keskustelun aikana tullut ilmi se, miten normaali liikuntakenttä ja e-urheilu linkittyy toisiinsa. Paljon varmasti e-urheilu herättää edelleen ristiriitoja tavallista liikuntaa ja urheilua harrastavien keskuudesta, mutta miksi se tilanne on näin, että miksi e-urheilu herättää edelleen niitä ristiriitoja ja mitkä niitä syitä on? Juurisyy taitaa juontaa juurensa aika pitkälle historiaan siitä niin kuin urheilun alkuperäisestä koetusta määrittelystä, silloin kun urheilu oli juoksemista. Sitten pikkuhiljaa urheilu oli myös heittämistä ja hyppäämistä. Sitten oli erilaisia pelivälineitä pikkuhiljaa mukaan siihen hommaan ja näin poispäin, että sieltä se kumpuaa se ajatus siitä, että mikä on urheilun määritelmä. Se pitää olla tietyllä tapaa liikuntaa, mutta kuinka paljon liikuntaa se pitää olla? Paljonko pitää polttaa kaloreita tai mitä lihaksia pitää liikuttaa, että jonkinlainen kilpailusuoritus muuttuu liikunnaksi ja urheiluksi tai urheiluksi ennen kaikkea. Niin nämä on semmoisia niin isoja kysymyksiä sitten, mitä se urheilu on, että joka on niin ehkä oman näkökulman aina tuntunut vähän tietyllä tapaa hupsulta, mutta toki se on myös osittain niin hyvin isolta osalta myös politiikkaa. Mutta jos miettii, että niin nykymuotoista urheilua ja sen ymmärtämistä, niin niitä lajeja on tietysti tullut kiusaamaan tätä urheilun aatetta jo pitkään, että historia on pitkä tälle kiusanteolle, mutta autourheilu oli tietysti 80-luvulla oli iso tunnettu kiusantekijä silleen, että tuo ei ole kyllä mitään urheilua, tuo on autolla ajeleminen. Ja sitten lautailu ja kaikki tämmöiset trendilajit, niin kuin nyt tietysti varmaan niin kuin tämmöisen urheilukulttuurillisen kehitysvaiheita ja kipuja on käynyt läpi myös sitten varmasti parkour ja skeittaus ja breakdance. Varmaan tämmöisiä lajeja, mitkä on tullut olympialiikkeeseen mukaan, myös olympialaisiin mukaan tässä viime vuosina, näitä tulee koko ajan lisää.
Ja ne käy tietyllä tapaa niin kuin lajikulttuurin sisällä sitä urheilukulttuurin kehitysprosessia hyvin samalla tavalla, joka mekin ollaan EU:ssa nähty yhtä lailla. Vähän niin kuin lautailukin silloin. Niille akatemianuorille naureskeltiin, kun ne meni sinne urheiluakatemiapolulle silloin 2000-luvun alkupuolella. Että ei tuo oikeaa lautailua. Että tulkaa tänne, täällä on oikeaa lautailua, täällä tehdään temput ja muut. Näissä kaikissa se kuitenkin jossain vaiheessa pyörähtää ja menee siihen, että se ominaisuusharjoittelu ja tavoitteellisuus ja systemaattisuus siinä tekemisen, niin jossain vaiheessa ne olympiavoittajat tulee sitten sieltä urheilun polulta ja näin poispäin. Mutta se, että miksi e-urheilu esimerkiksi, no e-urheilukin on siis, jos lähdetään liikkeelle siitä, että e-urheilu on itsessään terminologisesti jo äärettömän hankala juttu. Se pitää sisällään kaiken näköistä. On näitä tämmöisiä tanssipelejä, on autosimulaatiourheilua, joka on ihan identtinen käytännössä sen perusautourheilun kanssa. Tämän päivän simulaation näkökulmasta. Sitten on näitä meidän perinteisesti ymmärtämiä e-urheiluja, näitä istutaan konsolin tai PC:n äärellä siellä ja kilpaillaan sitten tavallaan istuen sitten muita vastaan, jolloin se fyysinen suoritus on ihan tosi erilainen kaikissa näissä. Ja nyt esimerkiksi tässä, kun meinas tulla nämä e-urheilu-olympialaiset, kun Saudet ja kansainvälinen olympiakomitea kätteli 12 vuoden sopimuksen Pariisin olympialaisten aikoihin 2024 syksyn alussa siinä kesän jälkeen, niin se avasi sen keskustelun siitä, että itse asiassa tämä e-urheilu on aika paljon muillakin lajiliitoilla hallussaan tällä hetkellä. Käytiin Olympialiiken kanssa paljon sitä keskustelua. Siellä löytyi toistakymmentä eri urheiluliittoa, joiden kansainvälisellä kattojärjestöllä on jonkunlainen kosketuspinta siihen heidän näköiseen e-urheilutoimintaan. Tietysti tämä autourheiluliitto on siellä. Sitten oli taekwondolla nämä virtuaali-taekwondo-kehityshommat ollut pitkään, missä kilpailla virtuaalikamat päällä sitten toisiaan vastaan taekwondossa, mikä oli korona-aikaa jo. Näytti ensimmäisiä elonmerkkejä siellä ja parisenkymmentä erilaista lajiliittoa. Jääkiekkoliitolla tietysti NHL-pelit. Jalkapallo tietysti nämä omat EAFC, jalkapallo, konsolipelit. Sitä on valtavasti massaa erilaisia lajiliitoilla, joka muuttaa taas sitä meidän e-urheilukäsitystä. Että mitä e-urheilu on? Kukaan ei oikeastaan tiedä, kun se on vähän kaikkea. Se jalkautuu vähän joka syövereihin. Mutta jos puhutaan vaikka tästä meidän perinteisesti ymmärtämistä e-urheilusta, niin totta kai me puhutaan jossain määrin erilaisista taidoista, erilaisista kyvykkyistä, mitä niin kuin muu, semmoinen perinteinen, tosi fyysinen urheilu. Me puhutaan kognitiivisista suorituskyvyistä, me puhutaan reaktion nopeudesta, me puhutaan tosi nopeista päätöksenteosta. Puhutaan taktista elementeistä. Ja yksi semmoinen, mikä niin kuin e-urheilu erottaa täysin kaikesta muusta urheilusta, on kommunikaatio. Missään muussa urheilulajissa, joukkuelajissa ei kommunikaatiolla, sillä referenssillä ei ole niin iso roolia kuin e-urheilussa. Koko ajan joku höpöttää sun luuriin, mitä pelitilanteessa tapahtuu, mitä ne näkee, ja sitten pelisihteerinen johtaja tekee päätöksen sitten sen mukaan, että joukkueen menestys on monesti kiinni siitä kommunikaatiosta. Miten hyvin kaikki tietää, missä mennään, mitä tehdään seuraavaksi, kuka johtaa porukkaa ja näin poispäin. Se on vähän semmoista sodankäynnin tietyllä tapaa henkistä meininkiä. Pitäisikö normiurheilun olla paremmin tietoisia e-urheilun mahdollisuuksista, koska tuollahan on paljon asioita, joita voisi hyödyntää ihan normiurheilussa? Kyllä ehdottomasti. Mun mielestä niin kuin sekä että edelleen ja varmaan pitkälle. Se on tässä kun ollut yli 10 vuotta niin kuin, tässä lajiliitto- ja liikunta- ja urheiluleikissä mukana niin kuin lajiliiton näkökulmasta, niin se iso rikkaus on se, että mitä paremmin oppii ymmärtämään kaikkien eri lajien näitä erikoispiirteitä ja niitä asioita, missä eri lajit on todella hyviä. Niin mikä erottaa heidät muista urheilulajeista, niin sitä enemmän aina oppii sitä sen hahmottamaan sitä, että ei vitsi, että itse asiassa tässä on niin paljon vielä opittavaa meilläkin niin kuin noilta lajeilta ja noilta lajeilta. Tietysti se, mitä niin kuin, ehkä niin kuin liikuntamaailma, urheilumaailma voisi ottaa enemmän e-urheilulta. Toki tämmöistä niin kuin näitä mainittiin kommunikaatiot, sieltäkin varmasti löytyy paljon, mutta sitten puhutaan niin kuin näistä nuorten osallistamisesta ja tämmöistä digitaalisten yhteisöjen rakentamisesta ja osallistumiskynnyksestä, niin kuin tämmöisistä asioista ja niiden sitouttamista mukaan siihen toimintaan. Niin se on varmaan yksi semmoinen niin kuin keskeinen asia. Mä jossain vaiheessa puhuin tämmöistä tulevaisuuden urheiluseura-ajattelusta, että tulevaisuuden urheiluseura on digitaalinen yhteisö. Että kun nuori, kun se hurahtaa sitä mettäpolulta ekan kerran tolle polulle, seurapolulle, niin se jää sinne loukkuun vähän niin kuin loppuelämäkseen. Että se voi kulkea mukana siinä loppu sitten se jalkapalloharrastus tai joku muu harrastus siellä, niin se voi olla osa sitä yhteisöä, olla osallisena toimintaan, tavallaan säännöllisesti keskustella ja vuorovaikuttaa ja osallistua ehkä johonkin muuhun seuran toimintaan sen digitaalisen yhteisön ympärillä. Muuttaa vaikka eri paikkakunnalle, mutta olla silti osa sitä omaa tavallaan alkuperäistä identiteettiseurapuolta. Tai vaihtaa sitten johonkin muuhun, tai olla vaikka kahdessakin seurassa mukana sillä tapaa sitten niin kuin tuon digitaalisen yhteisön mahdollisuuden osalta ja maksaa sitten vaikka useampaa paikkaa seuramaksua mahdollisesti tai jotain, riippuen vähän minkälaista toimintaa seurat sitten tarjoaa tulevaisuudessa. Mutta se, että miten tämä niin kuin tämmöinen digitaalisuus pystyy sitouttaa ja luomaan yhteisöllisyyttä ja viljelemään semmoista osallisuutta ne nuorille mukanaolo päätöksenteossa ja keskusteluissa ja olla lähempänä ehkä niitä päättäjiä ja vaikuttajia sitten sen yhteisön kautta ja näin poispäin. Siellä on paljon semmoisia asioita, mitä pystyy varmasti liikuntamaailma ottaa osakseen tässä aikojen saatossa, ennen kaikkea tämän niin kuin yhteisön näkökulmasta.
Itse mietin tässä esimerkiksi sitä, että kyllähän olen urheilut perinteistä yleisurheilua, jossa niin kuin lajiin karrikoiden kuuluu se, että oot puolet elämästä loukkaantunut ja kuntoutat, niin kyllähän tämä e-urheilu ja varsinkin nämä yhteisöt voisi tarjota kuntoutumisajalle myös jotain vertaistukea. Ehkä mä oon jo niin ulkona siitä, mutta en mä ole nähnyt sellaisia Discord-palvelimia esimerkiksi yleisurheilukuntoutujille, jossa voisi keskustella ja jakaa näitä asioita, kun taas sitten kun me pelataan Onnin kanssa Richard Burns Rallia, siellähän voit kysyä mitä vaan, miten maalaat tämän auton, miten säädät tätä autoa, tai mitäs kisoja teillä on menossa ihan livenä jossain Joutsan seudun teillä. Eli tällaista ei mun mielestä kyllä ihan ole niin kuin muissa urheilussa samanlaista. Tai sit mä oon tosi pihalla. Mitä Onni on mieltä? Ootko niin kuin tavannut muissa yhteisöissä? Sitten ne on niitä sellaisia tavallaan niitä lajien keskustelupalstoja, jotka on melkein niin kuin ne pitääkin olla piilossa, että siellä käydään se pahin kritiikki. Niin, kyllähän e-urheilussa se yhteisö on ihan erilainen voimavara ja nimenomaan se esimerkiksi se Discord-keskustelupalvelimen avulla tapahtuvaa niin kuin kanssakäyminen, kun siellä saat käytännössä kaikkeen sen tuen, niin onhan se ihan erilainen mahdollisuus tavallaan kuin vaikka perinteisessä urheilussa, vaikka jalkapallokentällä, niin ei siinä pysty niin kuin yhtä hyvin kommunikoimaan ja keskustelemaan. Tai ainakin semmoinen ajatus tulee, että se niin kuin kommunikointi on hyvin erityylistä sitten tuolla internetin yhteisössä. Miten lajiliiton tai elektronisen urheiluliiton Otto Takala näkee tämä asia? Just näin, ja mun mielestä niin kun, se iso lisäarvo, niin kuin tuossa mainittiinkin, niin on se, että siinä kun ehkä pelaillaan tai touhutaan jotain siinä verkossa yhdessä, tai sitten vaan ollaan siellä Discordissa ja keskustellaan vaan kavereiden kanssa, niin sitten sieltä syntyy näitä tämmöisiä, että ei vitsi, että miten sulla, mulla on muuten tuo loukki päällä tuossa, että hei, ootko mitään? No itse asiassa, tai ihan mitä tahansa. Yleensä se niin kuin hauska yhden tekemisen lomassa, niin yleensä se, jossain vaiheessa pelaaminen on niin kuin toissijainen juttu, tai se niin kuin tavallaan aktiviteetti, mitä siinä tehdään, vaan se kaikki on sitä, että keskustellaan. Se on hauska, että välillä niin kuin kuulee tarinoita, että joku katsoo omaa lapsensa, mitä se lapsi tekee siellä. Se vaan niin kuin pelihahmo seisoo paikallaan siellä ja ne vaan tuon tuntitolkulla vaan juttelee sitten keskenään siellä ja ei edes koske siihen peliin, vaan peli on päällä siellä, mutta sitten vaan jutellaan kavereiden kanssa ja vaihdetaan kokemuksia ja ajatuksia. Iso voimavara. Varsinkin tässä ajassa, kun tämä yksinäisyys kuitenkin kasvaa edelleen ja se yhteisöllinen merkitys kasvaa myös samalla. Ja mä tiedän esimerkiksi aikanaan myös Suomen sen ajan paras 10-ottelija yleisurheilusta tuli mulle sanomaan, että Otto, älä kerro kellekään, mutta hän on pelannut 3000 tuntia Dota 2, ja heillä oli omat peliporukat siellä ja meillä oli semmoisia Counter-Strike-porukoita, niin kuin yleisurheilusta koostuvia porukoita, jotka oli omat Discord-yhteisöt, ne pelailee siellä joskus satunnaisesti CS ja näin poispäin. Sitten kun meillä kuitenkin olisi miettiä tämänkin ajan niin kuin nuoria urheilijoita tai oikeastaan minkä tahansa ikäisiä urheilijoita melkein, niin siellä on hirveästi pelaajia. Ja mikä sen parempaa, kun on loukki päällä tai ihan pitää palautua ja tehdä jotain muuta ja ei viitti vaan istua himassa, niin sitten voi mennä vähän kaverten kanssa chattailemaan ja pitämään semmoista. Kokea ehkä enemmän semmoista niin kuin yhteenkuuluvuutta ja semmoista. Kun yleisurheilukin on ehkä tämmöisenä esimerkkinä, niin voi olla varsinkin, riippuen vähän paikkakunnasta, voi olla aika yksinäistäkin hommaa. Aamulla pakkaa kamat reppuja pyörää ja urheilukentälle hyppimään korkeutta heittämään palloa yksinään siellä ja pari tuntia ja sitten kotiin takaisin. Silleen se pelivoima tuo niin kuin tosi paljon lisäarvoa, varsinkin semmoisiin ympäristöihin. Tässä kun yhteiskunnallisesti puhutaan paljon näistä kaikenlaista somekielloista ja ruutuajasta ja näistä kaiken niin kuin säätelystä ja tämmöistä niin kuin moraalipaniikkihenkisestä niin kuin tavallaan kieltämisen kulttuurista ja vastuun sysäämistä johonkin muualle kuin semmoisiin kasvatuksellisiin toimenpiteisiin, järjestäytyneisiin toimenpiteisiin, niin sehän osuu tosi pahasti tämmöisiin niin kuin keltojen keskellä kasvaneisiin nuoriin, joilla ei ole niin kuin mahdollista löytää itselleen mielenkiintoista kaveriporukkaa tai semmoista toimintaa, missä viihtyisi. Ja sitten koitetaan rajoittaa sitä, että sä et nyt saa olla niitä kaveritten kanssa siellä verkossa. Sä oot nyt ollut ihan riittävästi ruudulla tänään tai muuta. Tämä vaan tätä niin kuin tavallaan keskusteluviitekehystä niin kuin vähän pölläyttäen, niin siellä on niitä semmoisia isoja. Ja synkät puolet liittyy tommosiin asioihin. Joo, tuosta mä oon samaa mieltä. Minä aina kasvatuksellisesti mietin, että ehkä niin päin, että minusta on fiksumpaa, että se pelaa jotain verkossa kavereiden kanssa kuin se, että se selaa sitä TikTokin 2 sekunnin videovirtaa. Että toinen tuskin kehittää kauheasti, toinen voi kehittää valtavasti. Just näin. Ja sitten kun voi olla, tuossa yksi kollega sanoi aikana, että kun hän on tuolta pohjoisesta syvältä jostain metiköstä kotosi, että ei siellä ollut vapaa-ajalla mitään muuta tekemistä, kun piti valita joko traktorilla ajaminen, alkoholin juominen
tai hiihtäminen, niin tämä videopelaaminen oli semmoinen reitti sitten tavallaan tähän maailmaan omalla tavalla, että tavallaan niitä niin kuin puhuttiin, niin siellä on paljon semmoista lisäarvoja ja mun mielestä se, niin kuin, koska tässä on, mun mielestä on tärkeää kuitenkin, me puhutaan tietysti tavallaan tosi positiivisesti nyt EU-urheilusta ja pelaamisesta ja videopelaamisesta, tässä tietysti luonnosta se menee helposti siihen tämmöisen niin kuin alan lobbarina, mutta aina pitää ymmärtää se, että ei saa liikaa niin kuin romantisoida tai demonisoida. Pitää ymmärtää molemmat puolet ja ymmärtää se, että miten me ollaan rakentamassa tässä, kun me puhutaan niin kuin tämmöisen tolkullisen harrastuskulttuurin rakentamisesta. Heitän yhden vielä tällaisen käsikirjoitetun kysymyksen, mitä ei muuten itse asiassa ole kirjoitettu, kun nyt tarkemmin katsoo. Minä edustan organisaatio, jonka pitäisi vaalia liikunnallista elämäntapaa. Miten näet e-urheilun tässä keskustelussa, että se liikunnallinen elämäntapa jotenkin niin kuin saisi viitekehyksen myös sieltä maailmasta? Todella hyvä kysymys ja tästä itse puhutaan aika paljon tästä tematiikasta. Mulle se näyttäytyy sillä, että jos nuori ennen kaikkea osallistuu, nuori kuuluu johonkin. Se ystävyys tulee, se kehittää sen kaverisuhteita, se lähtee paikasta A paikkaan B harrastamaan jotain juttua, syntyy liikettä, syntyy niitä tavallaan niin kuin sitä lisäarvoa, mikä vaikuttaa positiivisesti siihen terveyteen ja liikunnan edistymiseen siinä lapsen arjessa. Se, että sulla on hauskaa jossain, sä haluat tehdä sitä enemmän, sä ystävystyt sen kautta, sä lähdet liikkeelle sen kautta, sä saat ehkä ruveta tekemään myös jotain muuta sen tavallaan saman kaveriporukan kanssa, kuin mihin sä olette alun perin tutustunut sen kanssa, pelimaailmasta vaikka. Se aiheuttaa sitä liikettä sen elämään. Se on keskeistä, se, että se paikalleen jymähtäminen, mitä saattaa tapahtua, jos ei me tarjota näille nuorille niitä kiinnostavia toimintoja, niitä tavallaan mahdollisuuksia oppia näitä kaveritaitoja tai olla osa yhteisöä, yhteenkuuluvuuden tunnetta. Tämmöisiä tavallaan keskeisiä arvoja, mitkä niin kuin, periaatteessa rakentaa sen niin kuin pohjan sille liikkeelle ja liikunnalle ja siitä liikunnasta innostumiselle. Kyllä toi on niinku semmoinen keskeinen juttu. Totta kai sitten kun me tullaan EU-urheilusta, kun puhutaan joukkueesta, niin siihen liittyy tosi paljon urheilullisia asioita. Toki sitten kun puhutaan niinku EU-harjoittelusta ja seuratoiminnasta, niin sitten se ei ole pelkästään pelaamista, vaan sitten siihen kuuluu niin paljon kaikkea muuta. Liikettä ja liikuntaa ja urheilua. Sä voit vaikka pelitilassa pelata vaikka pelituolella vaikka jotain rallia siellä ja juosta ja leikkiä tavallaan. Että se on taas ohjaajasta kiinni, miten se liikunnallisuus ja liikunta adaptoituu siihen niinku EU-urheilijan arkeen, koska sillä on valtava merkitys palautumiseen ja resilienssiin liittyen. Kaikessa se, että miten hyvässä kunnossa sitten nuori on, kun se harrastaa ja on osana harrastusta ja lähdetään tapahtumiin yhdessä ja näin poispäin. Siinä on paljon semmoisia. Mutta sitten kun tämä toinen puoli, kun puhuttiin, jos mainittiin sanat digitaalinen liikunta ja urheilu, niin tulee myös liikuntapelaaminen, mikä on myös osa tätä tematiikkaa, mikä esimerkiksi Espoon kaupungilla, kun meillä on ollut näitä digitaalisen liikunnan ja urheiluhankkeita, missä on liikuntapeliseiniä, liikuntapelilaitteita liikuteltu peruskouluissa, lukioissa, sun muussa, niin ja mitattu sitä, että kuinka paljon ne on lisännyt sitä arkiaktiivisuutta. Pilottikauden aikana tuli noin 3000 tuntia lisää arkiaktiivisuutta koulupäivään, kun lapset meni pelaamaan toisiaan vastaan pelejä liikuntapeliseinille tai tämmöille moottoroivattomille juoksumatoille älyttömiä tuloksia. Aivan koskematon liikuntapoliittisesti tämmöinen kenttä innostaa ja motivoida nuoria liikkeelle ja tekemään kyykkyjä ja hyppyjä ja taivutuksia ja kaikkia muita motorisia liikkeitä. Ja siellä esimerkiksi, niin jos miettii vaikka Otaniemen lukion suosituin liikuntapeli moottoroimattomilla juoksumatoilla kaveria vasten kilpaille. Cooperin testi. 2 tuntia päivässä. Cooperin testiä. Aivan hiessä. Järjetön tavallaan tulos siinä mielessä. Että Cooper tietysti profiloituu hauskasti vielä semmoisena suurimpana liikuntatrauman aiheuttajana tässä meidän liikuntakeskustelussa, niin se olikin se suosituin liikuntapeli, mitä pelattiin sitten heidän lukiossa. Niin siellä on paljon sekä pedagogisesti että sitten liikunnan käyttäytymisen näkökulmasta niin tuolla niin liikuntapelaamisen tematiikalla, mikä tulee kasvamaan varmasti tässä tulevaisuudessa myös osana liikuntapoliittista keskustelua, liikuntapaikan rakentamista ja näin poispäin. Se liikuntatunnin hinta putoaa niin alas ja muuta, kun siinä ei tarvitse ohjaajaa ja se on ei muuta kuin 2 minuuttia liikettä ja sitten seuraavat peliin ja näin poispäin. Se on mielenkiintoinen kenttä. Ehkä mennään tästä sitten, minulla on aina huonoja aasinsiltoja niin kuin loppuvaiheeseen, niin olisiko tämä nyt se vaihe, kun joystick rupeaa antaa periksi ja pitää kohta lopettaa. Me on elänyt sitä Summer Games-aikakautta, niin punamusta joystick aina lensi seinään sitten loppuvaiheessa. Näiden nykyisten ja perinteistenkin urheiluseurojen, niin kannattaisi ehkä rohkeasti ottaa valikoimiinsa e-urheilu. Ei nyt välttämättä omana jaostona, mutta jotenkin toimintana, että kyllähän se tarjoaa myös valtavan väylän ujuttaa siihen perinteiseen urheilunkin sitä porukkaa. Tuleeko Otolla vielä jotain tällaista loppukaneettia, millä maailma pelastuu? Ja tuohon, niin jos ajatellaan, että urheiluseura haluaisi lähteä mukaan toimintaan, niin sinäkään ei helposti lähtee sitten silleen mopokeulimaan, että ei vitsi, nyt kun mä pistän tämän, niin tämän tulee ihan hirveästi nuoria, kun se ei toimi niinkään. Se, mistä me ollaan puhuttu paljon, on tämmöinen niin kuin
osallistumisen kulttuurin rakentaminen, mikä vie aikaa. Se, että totutaan lähtemään liikkeelle ja mennään sinne pelitilalle. Siellä on itse asiassa aika hyvää meininkiä. Itse siellä on ne parhaat kaverit onkin siellä pelitilalla ja siellä on sinne mukava mennä sitten harjoituksiin ja näin poispäin. Niin se vaatii kulttuurin rakentamisen. Se pitää olla silleen myös realistinen ja nöyrä siinä, kun aloittaa hommat. Ei voi olettaa, että siellä on heti 100 ihmistä. Emme sano vaan ei, jota myydään vaan kaikille, vaan että se vie aikaa. Siitä se on niin semmoinen niin iso vastuullisuustyö, kun me saadaan siellä rakennettua se, että paikalliset nuoret lähtee sitten illalla pelitilalle reeneihin tai sitten verkkoreeneihin, jos seura järjestää myös sellaisia välillä. Siinä on yksi semmoinen tematiikka, mitä kannattaa pitää mielessä, kun sitä lähtee rakentamaan, koska se tulee muuttaa paljon peliä. Sitten ei muuta kuin vaan kouluttamaan ohjaajia ja valmentajia lajiliiton puolesta ja innokkaita vanhemmista vaan hihasta kiinni, että hei, lähdepäs vetämään toimintaa, lähdetään rakentamaan tänne tämmöistä touhua ja sitten voi mennä sitten kahvittelemaan sitten kuntapäättäjien kanssa noista olosuuden rakentamisista ja muista. Niin. Tai vaikka yhteistyössä nuorisopalveluiden kanssa jotain rakennelmia. Vielä tähän ehkä sinun organisaatiosta se, tai mistä tulet, niin jos täällä nyt sanotaan, että Kitteellä joku seura miettii, että olisiko tässä nyt niin kuin ideaa, niin tarjoako teidän liitto apua tällaiseen, jos joku miettii? Kyllä ainakin meidän lajiliiton kautta saa ajatukset ja verkostot ja kaikki tarpeelliset yhteistyöt siihen, että riippuen mikä se kysymys siinä taustalla on, että niin pystyy laittaa vaikka meikäläiselle otto.takala@seul.fi viestiin, niin katsotaan sitten se paras polku sitten siihen ongelmanratkaisuun meidän kautta ja yhdistellään kaikkiin tekijöihin yhteystiedot siinä ja kyllä mä uskon, että sieltä se ratkaisu löytyy ja sitten taas myös vanhemmille, jotka kuuntelee ja miettii sitä oman lapsensa harrastuneisuutta, jos vaikka paikallisesti ei löydykään tällä hetkellä vielä semmoista ympäristöä, missä voisi harrastaa, niin lähtee googlettelemaan tai laittaa viestiä, niin me pistetään sitten yhteystiedot, että meillä on netissä kuitenkin näitä kerhotoimintoja pyörii ympäri vuoden koko ajan aktiivisesti. Tuhansia nuoria osallistuu niihin. Esimerkiksi InCoachingin tai School of Gaming järjestäminen ympäri Suomea ja paljon muita toimijoita. Tai sitten jos Espoossa, niin ei muuta kuin heimolle vaan Fest & Indiasille puhelua, että nyt tarvii saada tämä nuoret tänne harrastuksiin. Tai nyt kun näitä toisen asteen oppilaitoksia on vaikka tosi paljon, jotka järjestää euron kurssitoimintaa, niin se on yhdenlainen polun vaihe sitten ja päästä käsiksi niihin tavallaan systemaattisiin liikunnallisiin urheilullisiin arvoihin, mitä se tarjoaa sitten se koulutus ja kurssitus siellä. Että kyllä sieltä aina ratkaisu löytyy, ei muuta kuin viestiä pistää tulemaan tai googlettelee ja soittelee, niin sieltä se löytyy se polku sille nuorelle. Hienoa, Otto. Meillä on nyt peli pelailtu läpi. Kyllä on hauskoja vertauskuvia. Ja minä ja Onni toivotellaan sulle hyvää kesää ja kovia pistekompoja, mitä nyt sitten pelailetkin. Ja ehkä palaamme vielä jossain myöhemmässä jaksossa. Kiitos. No niin, Onni. Otto Takala avasi meille tuossa aika laajasti sitä, millainen on e-urheilukenttä Suomessa tällä hetkellä. Mitä jäi sulle mieleen? No paljon positiivisia asioita siitä, mitä Otto oikein meille kertoi. Siinä oli paljon mielenkiintoista keskusteltavaa, etenkin niin kuin miten seurat toimii e-urheilun kanssa ja miten ne maailmat vähän niin kuin eroaa toisistaan perinteisen urheilun ja elektronisen urheilun välillä. Niin siitä oli mielenkiintoista kuulla. Joo, ja itselle ehkä vielä semmoinen jäsentymätön ajatus jäsentyi enemmän siitä, että se, kun heille järjestetään jotain organisoidumpaa toimintaa, niin se ei välttämättä lisää sitä pelaamista, vaan todennäköisesti tekee sitä niin kuin hallitumpaa. Kyllä, ihan hyvä pointti, että sille kun asetetaan selkeät rajat, niin se on sitten tavallaan juuri hallitumpaa ja ehkä vähän mielekkäämpää myöskin, että se ei ole vaan semmoista päätöntä pelaamista ilman mitään sen suurempaa päämäärää, että sille kun asetetaan jotain selkeitä tavoitteita tai se on niin kuin tiettyä aikaa vaikka viikosta, niin siihen jaksaa keskittyä sitten ehkä paremmin ja se on myöskin ehkä tuottavampaa sillä tavalla. Joo, ja hyvin jänniä niin kuin välineitä siihen, miten saadaan liikkumaan ihmisiä, jotka ei välttämättä just sitä liikuntaa koe omakseen, vaan se tulee sitten niin kuin salaa vähän tuon pelailun varjossa. No nimenomaan just näin. Sehän on kaikista parasta hyvässä seurassa liikkua ja harrastaa liikuntaa. Niin jos se oma liikuntaporukka löytyy vaikka niiden pelien kautta, niin eihän se ei ole ollenkaan negatiivinen asia. Nyt seuraavaksi meillä on sitten tarkoitus lähteä pureutumaan vähän, että miltä se näyttää pelaajan, e-pelaajan, joka on tainnut pelata ihan sitten jalkapalloa oikeastikin ja saattanut tehdä jopa jonkinlaista valmennusta seurassa. Mitä ajatuksia herättää tällainen konsepti? No ihan mielenkiintoinen päästä kuulemaan kyllä ajatuksia, että kyseinen peli, mistä hetken kuluttua höpötellään, niin on itsellekin jollain tasolla kuitenkin tuttu, niin ihan mielenkiintoista päästä kuulemaan, että miten sitä hyödynnetään valmennuksellisesti tai miten se sulautetaan tämmöiseen perinteiseen urheiluseuraan. Tässä vielä ennen sitä, niin sulla on Sim Racing pohjaa
jonkin verran, niin onko siellä tällaista valmentamista? Itse olen nähnyt paljon sitä sellaista ohjaistusta ja ohjaamista ja neuvojen kyselyä, ja niihin vastataan hyvin, mutta onko ihan tämmöistä valmennusta? No ei ehkä sillä tavalla. No se vähän riippuu, että minkä tyylisestä kilpailemisesta ja minkä tyylisestä ajopelistä esimerkiksi on kysymys. Että jos puhutaan vaikka tuommoisesta rallisimulaattorista, niin siihen ehkä vähän vähemmän löytyy niitä, ketkä mahdollisesti antaisi jotain vinkkejä siihen treenaamiseen. Usein se on just näiden auton säätöjen vaikka jakamista tai jotakin sen tyylistä, mutta ei ehkä semmoista suoranaista ajovalmentamista. En ole ainakaan itse sellaista kamalasti huomannut. Ehkä sitten tuolla rata-ajon puolella puhutaan vaikka iRacingista tai sitten vaikka ihan tästä Formula 1-sarjan virallisesta e-sport-sarjasta, niin siellä varmasti niin kuin se ajovalmentaminenkin on paljon isommassa osassa, koska radalla niitä muuttuvia tekijöitä on ehkä pikkusen vähemmän kuin rallissa. Ja siellä tietysti on sitten toinen puoli, on se semmoinen taktiikka, koska siellä on muut kuskit yhtä aikaa radalla, että pitää vähän lukea sitä peliä. Rallia ajetaan pääasiassa niin, että siinä ei muita samaan aikaan tiellä ole. No just näin, että se kisataktiikan opetteleminen ja sitten ylipäätään ehkä paljon enemmän näkee tuolla rata-ajon puolella muutenkin esimerkiksi jotain tutoriaaleja, että miten joku rata pitäisi ajaa jollakin tietyllä autolla. Neuvotaan vaihteiden käyttöä ja ajolinjoja ja muita sen tyylistä, että rallissa sitä on ehkä pikkusen vähemmän. Toki siihen vaikuttaa myöskin se, että on hyvin erityylinen alusta kyseessä, että rallissa erikoiskokeet voi olla useita kymmeniä kilometriä pitkiä, mutta suurimmat moottoriradat on jotain 7-8 kilometriä, jos semmoisista ihan perinteisistä moottoriradoista puhutaan, niin sen opettelu on ehkä pikkusen helpompaa kuin sitten taas tuommoisen usean 10 kilometrin pituisen rallipätkän. Itsestä tuntuu, en ole varma. Tuntuu siltä, että rallissa ehkä niitä sellaisia voi ajaa suunnilleen yhtä kovaa vähän eri tavoilla. Eli toiset ajaa hyvinkin autolinkussa ja toiset tulee niin kuin suoralla autolla ja harkituimmin linjoin, toiset rohkeammin, niin rata-autoilussa sitä sellaista varianssia on vähän vähemmän, että ne on melkein pakko ajaa suunnilleen samoilla linjoilla, että on siellä samoilla sekunneilla, tai ne nyt taitaa olla usein samoilla sekunnin kymmenyksillä, mistä puhutaan. Joo, tuhannesosat on jo aika ratkaisevia siinä rata-autoilussa, mutta rallissa saattaa olla jopa kymmenykset tai sekunnit sitten semmoisia, mitkä on merkitseviä, että se taso tavallaan, kilpailun tiukkuus ehkä myöskin vaihtelee siinä, mutta molemmissa on kyllä niitä elementtejä, missä opastetaan sitten ja mahdollisesti autetaan. Vielä ehkä lyhyt tällaisiin niin kuin ammuntapeleihin, FPS-peleihin, niin niissä tuntuisi olevan jonkun verran ainakin tällaista, en tiedä onko se valmentamista, mutta ainakin sen joukkueen valmentautumista, että siinä joku sitä koordinoi sitä toimintaa, vaikka ei itse ole tavallaan pelaaja, mutta siellähän joku aina seisoskelee takana ja ohjeistaa ilmeisesti kovastikin. Joo, kyllä niin sanottu joukkueen valmentaja on hyvin isossa roolissa tuommoisessa FPS-tyylisissä peleissä. Puhutaan nyt vaikka esimerkkinä Counter-Strikeista, ehkä se maailman tunnetuin FPS-räiskintäpeli, niin siinähän on 5 pelaajaa ja heidän takana on sitten 1 valmentaja, joka tekee hyvin tiivistä yhteistyötä sitten kaikkien pelaajien, mutta erityisesti sen pelin sisäisen johtajan kanssa, että valmentajahan ei pelin aikana tavallaan puutu siihen tekemiseen ollenkaan, että se on se pelin sisäinen johtaja, 1 niistä 5 pelaajista, kuka päättää sen taktiikan, mitä kulloinkin tehdään ja sitten mahdollisesti eräkatkoilla tai aikalisillä pystyy sitten hyödyntämään sen valmentajan näkemyksiä. Joo, tässä on varmaan monta mielenkiintoista aihetta ja miten tätä on siirretty ihan seuratoimintaan, niin kohta päästään kuuntelemaan sitten Matias Hännistä. Sitten ollaan saatu haastatteluun Matias Hänninen ja Lehmo Pallo. Voit kertoa itsestäsi, mikä on rooli seurassa ja mitä oot puuhaillut aiemmin ja ehkä vielä sitten se, että minkälainen sulla on historia e-urheilun parissa. Joo, terve vaan ja kiitos kutsusta tänne. Niin. Lehmän pallossa nyt on ns. Taustaroolissa toiminut 6 vuotta ja sitä ennen muutama tai 1,5 kautta pelaajana edustusjoukkueessa, että oman loukkaantumisen jälkeen vähän nyt siirryn tuohon valmennuspuolelle junioreiden jalkapallovalmennukseen ja siellä koettanut kehittää omaa valmennusosaamista ja ollut tosi tyytyväinen, miten seura on mennyt
6 vuoden aikana eteenpäin niin kuin ihan kaikilla mittareilla. Ja sitten siinä että koronan jälkeen oli vähän, että jalkapallokentät oli kiinni ja silloin oli vähän enemmän aikaa olla tuolla kotosalla itselläkin. Ja sitten kun Suomen palloliittokin alkoi järjestää näitä e-jalkapalloturnauksia. Kaverit suositteli ja sinällään hyvin meni itselläkin ne. Ja sitten Lehmon pallo oli helpot kontaktit, niin sitä kautta myös e-urheilu oli silloin itsellä myös Lehmon pallossa mukana. Että sinällään aika monessa roolissa nyt oltu Lehmassa ja siitä kiitollinen kaikille, kenelle on saanut kunnioituksen kaikkeen tekemiseen. Ja vielä on aikamoisia jatkaa sielläkin, että kaikki on hyvää pataa. Oliko sulla niin, että sulla on itsellä ihan, muistelen nähneeni uutiset, että olet pelannut jopa maajoukkueessa e-urheilu jalkapalloa? Joo, siinä kävi itse sille, että sain valinnan, kun voitettiin just Lehpan kanssa, voitettiin se vähän niin kuin Suomen kappi ja siitä valittiin oli oma veli oli oma pari silloin, niin valittiin meidät molemmat silloin maajoukkueeseen. Siinä oli Skandinavian joukkueet, Norja ja Tanska ja Ruotsi vähän niin kuin sellaisia harkkamaaotteluita. Mutta se toi just tulemaan kipeäksi silloin, niin jäi vähän niin kuin maajoukkueen debyytti tekemään, mutta huomioitiin se, että niin kuin sillä Suomen Cupin voitolla, mikä oli, niin sillä oli iso vaikutelma siihen valintaan. Ja veli kävi pelaamassa silloin, niin kävi pelaamassa debyytiä, ja totta kai hengessä mukaan pystyn katsomaan vähän neuvomme sentään. Mutta silloin tosiaan harmitti vähän, että jäi tekemättä se aina virallinen maajoukkueen debyytti, mutta sillä ei voi mitään enää jälkikäteen. Sitten vähän niin kuin sen jälkeen vähän hiipui, että sitten ei tullut enää valintoja. Teillä on minun kuuleman mukaan seurassa e-urheilua käytetty jonkun verran. Miten tai minkälainen on tällä hetkellä seura e-urheilutoiminta? Käytättekö te sitä valmennuksessa? Onko siihen erilaisia ryhmiä vai onko se mukana vain silloin tällä? No siinä nyt ei mitään ollut mun mielestä ikinä mitään virallista, mitään kerhotoimintaa kautta sellaista niin oheistoimintaa, mutta silloin kun tuli sitä mestaruutta ja huminaa tuli Lehpalle myös. Kun satuttiin voittamaan Suomen Cupin, niin silloin oli vähän puheessa, että olisinko alkanut pitää veljen kanssa sellaista vähän, missä omia seuran juniorit ja sitä kautta opettaa myös sitä peliä. Tämä on hyvin käsikädessä toimii toki normijalkapalloonkin tai mitä pelataan sitten lasten kanssa muutenkin se viikoittain ja vuosittain, niin sellaista virallista niin kuin toimintaa ei ainakaan mun aikana ollut. Oisitko sitä mieltä, että se olisi niin kuin, voisi olla osa nykyään valmentautumista ja valmentamista? Kyllä me on aina kokenut, että koko ajan jalkapallo ylipäätänsä, että muuttuu ja evoluutio osoittaa, että muuttuu koko ajan entistä taktisemmaksi peliksi ja sitä kautta pieniä yksityiskohtia siellä, mitä pitää sitten vaikka kentälläkin ratkoa, että sitten tuollainen niin sanottu pelinäkemys ja vähän niin kuin puhutaan myös jalkapallossa termeen 3 pelaajan yhteistyötä vaikka niin itse ainakin koen, että se on tosi paljon auttanut omaa niin kuin jalkapallon näkemystä toi pleikkarilla pelaaminen, että siinä vähän joutuu, että itse kun pelasi vähän kilpailuisemmin pelejä, niin joutuu oikeasti miettimään, että jos yksi sieltä menee pieleen, niin kaveri tekee maali, että siinä on tosi tarkka oli se niin kuin ei-jalkapallonkin se kilpailuinen vaihe, mitä itse pelasi sillä. Että siinä niin kuin on tosi tärkeää molempia, on se ei-jalkapallo tai sitten niin vähän normijalkapallo, niin käsi kädessä kulkee. Jalkapallossa, tai sehän on vähän niin kuin eri kulmasta katsotaan e-urheilussa sitä peliä, kun sen näkee sieltä kentältä tai oikeastaan edes valmentajakaan, niin näetkö, että siitä on niin kuin tällaista hahmottamishyötyä yleensä sen kokonaisuuden, niin pelikokonaisuuden ymmärtämiseksi? Koen, että siitä on hyötyä, että nykyisin itsellekin, kun palasi ihan normijalkapalloa harrasti, niin videovalmennus oli silloin 10 vuottakin läsnä todella paljon. Niin entistä enemmän vaan niin kuin junior-reppin puolella käytetään niin kuin ihan videovalmennusta, niin sehän on vähän niin kuin katsotaan videot vaikka klippejä peleistä, niin se on ihan myös sama asia kuin melkein pelaisi niin kuin FIFA kautta nykyistä EA FC-versiota, niin samoja elementtejä koen, että molemmissa on niin kuin, että ja voin vaan kuvitella, että kun ennen 10 vuotta eteenpäin, niin jalkapallo on vielä mennyt tuohon taktisempaan puolelle ihan videoiden ja pienien osa-alueiden muodossa. Niin, mainitsitkin niistä hyödyistä tavallaan, mitä tuolta e-jalkapallokentiltä tuonne oikeaan peliin on saatu, etenkin sitä taktista osaamista jäin itse miettimään, että mitä kaikkea sieltä pystyt ottamaan sieltä virtuaalisilta viheriöiltä sitten tuonne oikealle jalkapallokentille ja onko niitä päässyt käyttämään sitten ihan oikeassakin matseissa? Tuossa taisi äsken sanoa toi futistermi, että 3 pelaajan yhteistyötä, että jos pallollinen pelaaja syöttää 5 pallottomalle pelaajalle, niin seuraava pallollinen pelaaja uskaltaa tai pystyy löytämään niin kuin, sen vähän niin kuin 3. pelaaja siitä, että ei sille, keneltä sai pallon, vaan kelle syöttää
seuraavaksi pallo, niin koen tuossa niin ison merkityksen tuosta e-jalkapallosta, että siinä pystyy vähän katsoa sitä kenttää niin kuin eri kulmasta, mitä oli äsken puhettakin, niin koen, että on suuri hyöty. Miten Junnu-valmentaja, niin vieläkö junnut pelaa jalkapalloa e-urheiluna? Mikä on niin kuin sun näkemys siitä, että voitteko te keskustella e-urheilupeleistä, vaikka oli sitten oikeassa junnu-jalkapalloturnauksessa? Onhan ne pojat nykyisin, kun niilläkin ikäluokissa riippuen löytyy puhelin ja sinällään kysely, että ootko Masa kovaa pelaamaan FIFA ja ootko voittanut Suomen mestaruuden. Sinällään tuollaista niin pientä bussilla kaikki löytyy, että niin kuin, ja niin kuin haastajia löytyy, mutta ikinä ei vielä kukaan poika lopullisesti haastanut mua FIFassa. Toki nyt itsellä 4 vuotta taukoa, että siinä, mutta sinällään tuollaista hauskaa niin kuin jerryheittoa, kun myöskin asian liittyen on. Ja sitä kautta toki osaan tuoda pojillekin myös sitä, että kyllä ne pojat pelaa vähän eri tavalla kuin itse aikana ja sitä FIFAa, että vähän niin kuin sillä hauskuuden muodosta ehkä, mikä on myös FIFassa niin kuin se, kun kaikkea niin totisesti pelaakaan ja pidäkään pelata, että löytyy se vähän niin kuin helpompikin reitti pelata peliä. Ehkä tuohon vielä jatkona, että miten vanhemmat suhtautuu tähän niin kuin sinun mielestä nykyään e-urheilu yleensä, kuitenkin kun olet junnujen kanssa tekemisissä, niin vanhempien kanssahan sinä sitten myös joudut ja saat olla tekemisissä, niin miten he niin kuin puhuvat tästä pelaamisesta? Pelaaminen on muuten niin kuin iso ilmiö lapsilla ja nuorilla, että tekevät sitä vapaa-aikana paljon, niin miten vanhemmat suhtautuu tällaiseen pelaamiseen? No kyllä siinä, kun vanhempien kanssa juttu sillä on, ja monesti bussireissu, jos mennään vielä vaikka alakouluikäistenkin kanssa, niin siellä moni pyytää vaikka, että saako vanhemmilta lisää ruutuaikaa puhelimelle. Että tuo niin ruutuaika ihan muutenkin. Nykyajalla on, niin kuin, sitä mietitään tarkkaan, että paljon vaikka lapsi saa olla puhelimella. Siinä vielä pleikkari päälle, niin onhan se sellainen voisiko sanoa jonkin sortin kirosana, että sitten pelataan vielä pleikkarilla. Että tietysti niin kuin siinä on ne ennakkoluulot, mutta itse koen myös tärkeänä niin kuin omasta kokemusta sanoa, että kun sitä omakin vanhemmat tarkkaili silloin aikana, kun oli itselläkin kova kun päästä pelaamaan sitä pleikkaa, mutta sitten kun se pitää käsikädessä yhteen koulun ja urheilemisen kanssa ja muun elämän kanssa, niin se on myös hyvä symbioosi. Että siinä löytyy vähän kaiken näköistä tekemistä, että ei pelkkää koulu ja toinen pelkkää pleikkari, että siinä pelataan pelkkää pleikkari se 6 tuntia. Koulu ja muu elämä kärsii suomeksi sanottuna, niin sitten koen, että siinä on vähän negatiivisiakin ja onkin isoja vaikutuksia, mutta tällainen niin kuin tunti päivässä, niin, ja sitten etenkin koen, että se on niin kuin nykyjalkapallo toi taktinen puoli, videopuoli. Että senkin puolesta niin kuin sitä peliälyä pystyn ehkä suosittelemaan niin kuin hyvissä niin kuin tuntirajoituksissa myös. Ja sitten koen myös omasta kokemukset silloin aikanaan, kun oli. Että siinä oli vähän myös sellainen netin kautta, että kuulokkeet päähän ja liitetään samaan niin kuin ryhmään ja puhutaan vähän muustakin elämästä, kaveriporukka vaan samaan ryhmään ja pelataan sitä vaikka FIFAa siinä. Se on vähän myös sellaista, niin kuin, mikä nyt korona-aikana oli, toki nyt vähän ei ole ihan niin tarkkoja rajoituksia tuohon liittyen, mutta korona-aikana tosi niin kuin tärkeä oli se vähän, niin kuin miten saatiin niin kuin, aina pysty face to face näkemään kaverit, niin siinä saatiin kumminkin piettyä yhteyttä tuokin kautta ja kumminkin kaikille oli se kivaa se pelata kumminkin sitä pleikkaa silloin aikanaankin. Niin, mun mielestä tosi hyvä nosto tuo, että se on tavallaan syrjähyppy siitä normaalista arjesta ja ehkä antaa jotakin muuta ajateltavaa. Toki semmoinen pelaaminen voi monesti olla, että sitä ei välttämättä mieti sen syvällisemmin, että pelailee vaan, niin siitä ei välttämättä ehkä semmoista hyötyä esimerkiksi sinne oikeille jalkapallokentille ole. No miten sitten tuo käytössä oleva peli, EAFC tai FIFAnahan se aikaisemmin tunnettiin. Miten niin kuin realistisena näet sen virtuaalisen lähestymiskulman verrattuna sitten oikeaan jalkapalloon? Onhan se peli kehittynyt tässä vuosien varrella niin kuin entistä realistisempaan suuntaan, niin lähes niin realistiseksi, mitä se voi tuommoisella konsolilla oikein olla, niin miten melkein ammattilainen näkee tämä asia? No joo, siinä jos kuvitellaan, että millaisia, niin kuin, miten vaikka pelaajat näyttää, miten ne näyttää vaikka nyt katsoa MM-kisoja talkkarista, niin ne on aika lailla samanlaisia, totta kai pieniä muutoksia, mutta oikeasti aika realistisen näköisiäkin nämä tietyt ammattilaiset, mutta ihan kaikki nyt pelaat ei ole ihan lisensenkkän muodossa, niin kuin, mutta sillä suuri osa kumminkin kaikista niin nähdyimmät pelaajat on oikeasti ammattilaiskentilläkin on aika realistisen näköisiä. Ja pelihan on siis tosi, nyt en ole itse 4 vuotta enää pelannutkaan pelejä, mutta jotakin niin kuin veljen kautta jutellut ja sitten nyt muutamia joskus tullut netissä vastaan, lukenut vähän vaan, mutta silleen on se mennyt joka vuosi eteenpäin, etenkin tuo FIFA-versio. NHL puhuttiin paljon, jos kiekko-versiossa puhuttiin, se on aika samanlaista pienillä muuta. FIFA myös on mennyt joka vuosi, niin kuin jalkapalloversio, niin on mennyt vähän eteenpäin ja
lähestytään oikeaa jalkapalloa. Ja nyt on hauska nähdä, että jalkapallon MM-kisoissa noita vähän niin kuin peli on muuttunut 4 kappaleet 4, että muuttuuko se sitten FIFA-versio onkin sitten tollainen, jos se nyt tuleekin pidempijänteisesti toi mukaan. Toivottavasti ei, mutta tollainen pieni esimerkki vaan siitä, että se mitä tuolla oikeassa elämässä tehdään, niin se FIFA koittaa matkia vähän jälkijunassa ehkä vuoden parin verran. Mutta Pohdin sitä, että nyt kun et välttämättä mielläkään itseäsi pelaajana, vaan varmaan valmentajana ja tällaisena niin kuin seuratoimijana, niin mietitkö itse omaa valmennusta jotenkin niin kuin tällaisena pelillisenä hahmotuksena, että onko sulla omat sellaiset kenttäjaot päässä tai tällaisia kuvioita, niin onko tämä vaikuttanut sun sellaiseen niin kuin koko jalkapallopelin hahmottamiseen jotenkin tämä pelaaminen aikanaan? On semmoinen, niin kuin rehellisesti sanoi, että jos en olisi ikinä pelannut FIFA-peliäkään sekuntiakaan, niin koen, että niin kuin en tietäisi lähellekään näin paljon juttuja niin kuin lajista. Että nyt parikymmentä vuotta itsekin olen joltakin osin seurannut lajia, pelannut ja kannattanut myös niin näkemyksiä. Ja sitten totta kai niin kuin jalkapallokin on muuttunut aika paljon niin kuin evoluutiossa. Niin kuin, tässä niin kuin koko ajan niin kuin vuosi vuodelta, niin sitäkin kautta koen että niin kuin se pelaamisen hyöty silloin aikanaan, niin on nyt, vaikka en ole moneen vuoteen enää pelannutkaan, mutta sieltä se niin kuin etenkin junnu jalkapallossa puhutaan se pelinäkemys, sitä on vaikea niin kuin ehkä niin kuin tuolla oikeassa elävässä kentällä opettaa, se on synnynnäistä, ja koen, kun se nuorena niin kuin itsekin joltakin sortin oppinut myös FIFA-kentät ja telkkarin tai pelinäytön toiset puolet, niin sillä on ollut iso vaikutus siihen niin kuin pelin hahmottamiseen ja niin kuin ihan niin kuin oikean pelin hahmottamiseen, että miten vaikka pallo pomppii, miten puolustuslinja reagoi, minnekin suuntiin, milloin maalivahti vastaa, milloin vetäydytään, milloin mennään eteenpäin puolustetaan, niin koen, että sillä on totta kai niin itselläkin ollut oikealla jalkapallokentillä hyvät valmentajat, mutta koen myös tuolla niin ollut pelaamisella ollut oma vaikutus siihen. Koen, että peliäly on ollut itsellä aina se vahvuus tuolla oikeallakin kentällä. Tässä kun on varmaan nyt linjan ääressä 3 myös urheilua seuraavaa, niin itse olen nähnyt, että sellaisille ihmisille, jotka ei välttämättä seuraa urheilua tai vaikka nyt jalkapalloa, niin tällä pelillähän pystyy opettamaan, että se seuraaminenkin on aika paljon kivempaa. Että sillä pystyy niin kuin hahmottamaan. Minun mielestä kun ne on itse jotenkin mukana, vaikka eivät niin kauhean hyvin osaiskaan pelata, niin pystyy vaikka jotain paitsioa hahmottaa. Että tämä on nyt paitsio tämmöinen tilanne, että älä ole niiden ukkeleiden kanssa siellä, kun se syöttö tulee. Että mun mielestä se tarjoaa sellaisen, ei tarvitse tulla pelaajaksi, ei tarvitse tulla valmentajaksi, ei tarvitse tulla edes liikkujaksi, voi ihan siihen jalkapallon seuraamiseenkin saada sieltä apuja. Varsinkin nyt puhutaan tästä vaiheesta, kun pelataan MM-kisoja, niin onhan sitä vähän kivempi katsoa, jos sitä pelistä ymmärtää muutakin kuin se, että se pallo on välillä maalissa. Kyllä, ja sitten koen tuo, että jos sinne toki miettii FIFAnkin hyötyä, niin maantien tunnen itsekin, niin aika hyvin nuo maan liput jää. Se oli niin kuin koen, että siinä on ollut tollainenkin hyöty aikana, että silloin tuli 10 kokeesta, mikä on Kongon liput ja sun muut, niin tuli apteekin hyllyt. Ja totta kai ne pelaajatkin, mitä siinä nyt on niitä satoja pelaajiakin, niin näkee vaikka telkkarissa, toi pelaaja, että niin kuin sellaista niin kuin miesmuistiikin ja pelaajamuistiikin. Niin mutta tollaisia hyötyjä, niin kuin hauskoja niin kuin hyötysuhteita on ollut myös itsellä ainakin. Tuo on totta. Tuo niin kuin voi nyt allekirjoittaa, kun mietin niin omasta tyttärestä, joka seuraa sitten kyllä ehkä muuta urheilua, yleisurheilua pääasiassa, niin kyllä tulee kaikki Zimbabween liput ja kaikki silleen. Kyllä se jää sieltä sattumalta päähän. Hyvä pointti. Miten käyttäisit tällaisia pelillisiä keinoja, nimenomaan tällaisten digitaalisen pelillisiä keinoja, vaikka teidän seurassa Lehpassa, niin voisitteko te käyttää niitä enemmän kuin nyt käytätte? Tai oletko ajatellut, että itse käyttäisit valmentamisessa jonkinlaisia pelillisiä keinoja, jotka kuitenkin on niin kuin kaikessa opiskelussa jotenkin ainakin puheissa. Ei ne kyllä suuresti ole kaikkialla otettu käyttöön, mutta että oletteko seurana pohtineet tällaista? Sitä videovalmennusta niin kuin ihan vanhemmatkin on kysellyt, niin kuin sille, jos vaikka pelataan pelejä, niin, ja niin kuin ollaan nyt, kun siinä meilläkin kuvataan aika lailla kaikki pelit niin kuin hyvällä laadukkaalla VO-kameralla, niin sitäkin kautta, kun se olisi vähän niin kuin FIFA katto itsekin jälkikäteen, niitä videon noita pelejä, että miten se pallo liikkuu siinä enää, itse ei pysty enää niin kuin jälkikäteen, että milloin se itse ehkä syöttänyt pallon tonne, mutta silleen niin kuin pointti taas sama, että niin kuin junnulle kerrotaan, että missä tuossa pelin olisi kannattanut ehkä mieluummin syöttää, kun nyt teet tuohon syötä. Ja kyllä se FIFAnkin kautta oppi sillä lailla, että jos syötti väärälle, niin yhtäkkiä pallilla vaikka omassa maalissa, että niin kuin
sellainen niin kuin molempi suhde, niin kuin koen, että niin kuin siinä on ollut iso hyöty nykypäivällä siis itsellekin, kun on pelannut sitä FIFAa, niin oppinut vähän myös videoanalyysiäkin tekemään, niin kuin, ja mikä nyt helpottaa tuolle niin kuin junnuillekin noita videoklippien sun muiden poimimista, että niin kuin, tällaisiakin hyötysuhteita. Mitä on tuosta meillä seurakehittäjä Jounilta kuullut, niin se datan määrä, mitä yhdestä jalkapallopelistä vaikka millä sarjatasolla tulee, niin sehän on aika päätöntä, että pitäähän sitä oppia myös poimimaan ne, millä oikeasti on merkitystä. Kyllä, että siellä on sehän pystyy halutessaan pilkkomaan ja käyttämään tunteja vaikka vuorokauden verrankin yhteen peliin enemmänkin, että se on ihan totta kai ja tuossa videovalmennus on muussa koittaa totta kai ne oleellisimmat asiat tässä videopalvelussa totta kai näyttää kertoa pelaajille, mutta datan määrä on koko ajan löytyy uusia indikaattoreita sun muuta asiaan liittyen, että ja sitten jos pelaajilla nyt ehkä liity nyt suoraan tähän ei-jalkapalloon, mutta sinällään. Etenkin huippuseudulla löytyy kaikki nuo sykemittarit ja vyöt ja kaikki tällaiset, niin saa vähän tuollaisia juoksumatkoja, sykkeitä sun muuta ylös ja niitäkin taas vähän tuohon puhukin videovalmennukseen jne käyttää. Jalkapallo on aika muutakin kuin se pelkkä, että pallo keskelee pelaalta nykypäivänä, että jos ennen vanhaa se oli ihan erilaista. Niin, se on ottanut aika lailla kaiken teknologian aika hyvin käyttöön. Kysyn sitten tällaisesta valtakunnallisesta tilanteesta, että osaatko sanoa minkä verran muut seurat käyttää tai käyttävätkö peliä apuna valmennuksessa ja varsinkin ehkä tuolla junnupuolella saa tietysti olla aikuisemmastakin, mutta että onko sulla tietoa, miten liiton puolella tähän suhtaudutaan, jos liitolla kerran on kuitenkin e-urheilutoimintaa, niin onko tähän ihan myös valmennusta? Suomen mittapuulla niin se on ihan lastenkengissä oleva juttu. Et se on että jos sinne jossakin seurassa sattuu olemaan, kuka ehkä vähän kiinnostunut, niin voi olla jonkin sorti. Mutta jos Suomen rajojen ulkopuolelle mennään, niin esim. Vaikka Britteihin mennään, niin siellä on sitten vaikka tiedän, että siellä käytetään ihan isoja rahoja, isoja organisaatioita pyörii vaikka ihan oikean seuran alla, niin siellä on järjestetty. Ja ihan ammattilaispelaajia, jotka tekee pelkästään pelityökseen. Mutta Suomessakin saattaa nyt ehkä viime vuosina toki vähemmän näitä turnauksia, mutta sillä palloliitto tekee aina turnauksia ja ilmoittaa siitä. Mutta silloin kun ehkä oli se ehkä sellainen kilpailuvienni, toki nyt vähän toi, jos kilpailupuolteen menee Suomessa, se on ehkä vähän taantunut silloin, kun itse pelasi. Vähän vähemmän pelataan enää sitä kilpailusta. Suomi on jäänyt vähän jalkoon, että silloin oli buumi, että Suomikin pääsi vähän MM-kisoihin ei-jalkapallon pois, niin silloin oli kova buumi, tuon ihan ketkä nyt Suomessa ties vähän tätä ei-jalkapallon ja kilpailuspuuntia, niin silloin oli kyllä tosi hieno. Itsekin seurat niitä pelejä, toverit siellä pääsi pelailemaan ja edustaa Suomeen vähän, että isolla palkintopotella totta kai Saudi-Arabiassa, että siellä pyörii nämäkin skeneet ja varmasti vieläkin pyörii siellä ja koitetaan viedä myös sinne puolelle vähän miten toi normin jalkapallokin, että siinäkin on vähän yhtenäisyyksiä, että totta kai samojen organisaation kanssa tällaista tahtoja alla osittain pyörii nekin. Että. Itse olen miettinyt aina sitä niin, että kaikki tämmöinen e-urheilu, varsinkin jos urheilet tosissasi tai tavoitteellisesti, niin kyllähän se saattaa tuollaiselle nuorelle olla ainakin jonkinlainen keino olla mukana. Sitten jos jalkapallossakin melko paljon niitä vammakausia yleensä pelaajilla, niin pystyt jotain tekemään sinne suuntaan ja siihen tuo tommoinen sosiaalisuus päälle, että sit voi sen joukkueen kanssa pelata edes jotenkin, kun muuten saattaa olla se nilkka murtuneena aika pitkänkin aikaa. Että sellainen kuntoutumistoimessa se on kyllä tosi hyvä apu, parempi kuin vaan murjottaa jossain sängyn pohjalla. Tuo ihan sopii meikäläisen jalkapallon uraa, että lasinilkkana tunnettu pelaaja, niin siinä ehkä tuollainkin oli osuus siihen, että joskus tuli vietettyänkin ehkä tunti 2 enemmän kuin normikentällä, että kentälläkin, mutta sitten toinen taas tosi tärkeänä se, että sellainen myytti, että jos on hyvää kaikessa, niin käyttää hirveästi aikaa, mutta tuossa koen, että vaikka kilpailussa ei-jalkapallossa, kun sulla on perushommat hallussa, niin sellainen 1-2 peliä, eli noin puoli tuntia, maksimissaan päivä, niin se on ihan riittävä valmistautua, että vaikka johonkin kisoihin silloin aikana, että se laatu korvaa määrän tuossakin asiassa, ja koen, että jos sillä pelataan hirmu pitkään 6 tuntia päivässä, niin se viimeinen tunti, niin se on kyllä sellaista päätä hakkamista ei näe, että koen, että se taas 1-2 päivää ja muuta tekemistä ja auttaa myös siinä ei-jalkapallossa. Tämä taitaa myös olla sama juttu tuolla sim racingin puolella, että ei sitä voi 8 tuntia paiskoa.
Joo, ei, että kyllä se nimenomaan just näin, että laatu korvaa sen määrä ja se tekemisen taso pysyy silloin raikkaana ja siitä on jotakin konkreettista hyötyä. No, suosittelisitko sitten esimerkiksi vaikka nuorille tai keitä coachaan, niin suositteletko heille, että hei, kannattaa pelailla vähän reenien jälkeen ja ottaa vaikka sieltä e-jalkapallon puolelta, koittaa imeä jotakin vaikutteita omaan peliin, niin näetkö, että siitä voisi olla sitten jotain hyötyä tämmöisille juniorille? Ensimmäisenä niin asiana, mitä suosittelen junnuille, on ihan se normi jalkapallon treenaaminen, mutta sitten koen myös, että niin kuin heti hyvänä kakkonen tulee tällainen, niin kuin, että paljon kysyn, että katsotteko ihan jalkapalloa telkkarista. Sitten kysyn totta kai, pelaatteko FIFAa. Kaikki tällainen, mikä liittyy jalkapalloon, niin koen, että kaikki on kotiin päin. Etenkin jos haluaa katoa mennä ammattilaiskentillekin. Ja totta kai sitten vaikka ei tulisikaan sellainen jalkapallotietämyskin on niin kuin sitä kautta kehitty, että kunhan jonkin sortin niin kuin tapaa sitä ja se pelaaminen oikealla kentällä pelaaminen pleikkarilla kautta kannattaminen niin kuin koen, että sillä on totta kai omaa kokemustakin, niin kuin pystyn sanoa, niin kuin, että ne on ollut kaikki niin kuin hyvin symbioosissa toisiinsa ja nykypäivään asti. Sinä olet itse hieno esimerkki tästä, että sä olet pelannut aikanaan tosissaan ja varmaan tavoitteellisesti ja varmaan jokainen nuori miettii, että kohta me on tuolla Bernabeulla pelaamassa, niin kuitenkin se on melko pieni promille, joka sinne pääsee. Niin silti hän se ura voi tarjota sen paikan valmentajana, että se tarjoaa kuitenkin jotain sinne. On siinä mukana oikea pelaaminen, on siinä e-pelaaminen, on siinä niiden matsien katsominen, niin se oppihan ei kaada ojaan, vaan sieltä saa niitä eväitä olla sitten ihan hyvä valmentaja, koska mitä laajempi on se katsantokanto, niin voi sitten vähän pyöritellä. Ei se valmennus ole missään lajissa helppoa. Sehän on sellaista niin kuin arpomista ja miettimistä, että voisiko tällä pärjätä. Kyllä, niin kuin jos valmentamisenkin, niin ihan asioiden oppimista. Niin kuin, joka päivästä asioiden oppimistahan se on. Ja vaikka niin kuin olevinaan valmentaa muita, mutta itse koen, että totta kai niin kuin nuorena valmentajana vielä koenkin, että se asioiden oppiminen, että vanhemmit kokeneemmit koittaa oppia siitäkin saralta, mutta toi, että vaikka ei jalkapalloonkin, niin se niin kuin puhuinkin tuossa, että nyt koitan oppia itseäni niin kokeneet ja paremmat valmentajat asioita, mutta koen myös, että niin kuin ei jalkapalloisin koitin katsoa paljon aikana, niin kuin mitä paremmat pelaajat teki siinä ja niin kuin, ehkä jos sellaisenkin niin kuin vaikka lapsille ja nuorille, ketkä niin kuin tavoitteleekin jotakin, mitä itsekin aikana tavoitteet ihan olla ammattilaispelaaja niin kuin oikealla kentillä, mutta sellainen niin kuin asioista niin kuin paremmilta oppiminen ja niitä, mitä ne tekee, niin se on taas tässäkin puolessa tosi tärkeää ja elämässä muutenkin, mutta sellainen niin kuin tämä urheilusara, niin se on ihan ykkösjuttu myös. Että aina ei tarvitse tehdä mitään, kun katsot vaan, muut tekee ja koetat matkia niitä. Kyllä sitä, nyt on vielä niin paljon sitä materiaalia saatavana. Me ollaan varmaan aika hyvin kaluttu tämä aihe, mutta nyt tietysti kun MM-kisat on tulossa ja tämä nyt sitten tuossa ensi viikolla julkaistaan, niin mikä se on Matiaksen veikkaus top 2 joukkueesta? Nyt kun näkee, että on vähän tuon kaavia näkee, että toi Messi pelaa vieläkin aika hienolla tasolla, niin, ja kisojen alku oli kyllä Ranska itsellä se. Ja on vieläkin, mutta koen, että Ranska vastaa Argentiinan finaali, että uusita saadaan 4 vuoden takaa sitten, ja paha sana kummin voit. Nyt koen, että varmaan Ranska saattaa voittaa, mutta olisi se Messille hieno kruunu, mutta Ranska-Argentiina on finaali. Se olisi ihan hyvä finaali. Mitäs Onni on mieltä? Mikä on se finaali? Eikös joku sanalasku mennyt joskus, että jalkapalloa pelataan 90 minuuttia ja Saksa voittaa sen jälkeen, niin sanotaan nyt vaikka sitten Saksa toiseksi finalistiksi. Nyt en ihan tarkkaan sitä pudotuspelipuuta ulkoa muista, että miten se menee, että kuka siltä voi tulla toiselta puolelta sitten vastaan, mutta kyllä se varmaan jompikumpi noista Matiaksen mainitsemista Ranska kautta Argentiina on joka tapauksessa. Onpa synkkää, että joku kannattaa Saksaa. En myönnä kannattavani sitä, mutta sanoin sen tässä vaan. Itse kun on niin vanha jo ja on ollut niin kuin aikaisemmin Nigeria-fani, niin Nigeria ei nyt taida olla kisoissa, eikä JJ Okocha enää pelaa, eikä ole myöskään Carlos Valderrama, niin kyllä mä tuohon Argentiinaan kanssa ehkä itse lähden, että kyllä ne pelaa minusta hienosti. Koko joukkue pelaa sille, että se Messi tekee ne maalit, niin siinä on jotain oikeasti hienoa, että se on niin kuin paljon hienompaa kuin tämä Ronaldo, jossa se minusta vähän jarruttaa sitä, että jos ne pelaisi samalla lailla, niin sekin saattaisi onnistua, mutta kun ne ei pelaa. Mun mielestä tämä on tässä tämä ongelma näin tällaisena vaan statisti jalkapallon seuraajana. Pakko nostaa vähän tuohon ei-jalkapallo ja FIFA, että kun sanoit noin
legendaariset pelaajat Okocha ja Valderrama, niin FIFAn kautta aikana itsekin, kun ihan samaa sukupuolta heidän kanssa on, niin FIFAn kautta opin tietämään, ketkä on kyseet herrasmiehet. Niin. Että sellaista niin kuin, myös jalkapallon lajitietoa, puhutaan ikoneista legendoista, niin FIFAkin on tuonut sellaisia pelaajia sinne ja on vieläkin, että se on myös niin kuin jalkapallosta ja lajihistoriasta niin kuin oppimista. Että, niin kuin. Kyllä, se on niin kuin aina antaa sille itse keskustelulle aika paljon, että pystyy sitä lajia monesta suunnasta pyörittelemään. On siellä sitä ihan aitoa historiaa ja sitten voi olla tällaista tulevaisuutta ja tätä uutta e-urheiluväylää. Ehkä viimeisenä tällaisena closing kysymyksenä vielä heitän tähän, että mitä luulet, tuleeko jatkossa, sanotaan, että seuraava 10-20 vuotta, onko e-urheilu niin kuin tasavertainen tällaisen tavallisen urheilun kanssa vai tuleeko se olemaan niin kuin enemmän sellaisena niin kuin ihan sisäänrakennuttu, että tämä on ihan ok, tämä kuuluu tähän meidän pelin harjoitteluun. Mikä on sun oletus? No tuossa puhunut paljon sitä jalkapallon evoluutiosta, miten paljon se menee taktisempaan suuntaan ja videoiden näiden kautta, niin jos puhutaan parin kymmenen vuoden aikajänteellä, niin se voi hyvinkin olla vielä enemmän kuin nyt, että se on sellainen niin kuin, se on ehkä pieni taustatekijä ja moni ei sitä teekään, vaikka pelaa FIFAakaan, mutta sellainen voi olla niin kuin tulevaisuudessa. Voi olla jatkossa niin kuin entistä enemmän vielä mukana. Ja tällainen oikeasti, jos puhutaan, että fysiikkaharjoittelu on niin kuin läsnä jalkapallosta, niin sitten vähän niin kuin toi pelaaminenkin läsnä osittain. Että painotaan edelleen hyvän maun rajoissa. Että siinä on niin paljon tiedä itsekin negatiivisia itse urheiluun sitten ja niin kuin ihan fyysisen urheiluun sitä vaikutelmaa, että jos menee tunnit liian isoksi. Että hyvän maun rajoissa niin kuin varmasti tulee ja uskon, että tulee olemaan niin kuin vaan. Yksi harjoitteluulottuvuus. Kyllä. Hyvä. Matias Hänninen, Lehmon pallo. Me ollaan varmaan tässä valmiita ja eiköhän päästä sinun valmistautumaan seuraaviin peleihin ja ehkä seuraamaan sitten MM-kisoja. Kiitoksia sulle. Jatketaan tästä. No niin, Onni. Nyt kun ne kuultiin sitten Matiastakin ja hänellä mielenkiintoinen historia. On ollut koronaa ja loukkaantumista ja käyty maajoukkueen porteillakin. Mitä kertoo tämä sinusta niin kuin e-urheilun mahdollisuuksista? No kyllähän se mahdollistaa tosi paljon hienoja juttuja ja nyt kun on päässyt sitten valmentamaan myöskin, niin ihan mahtavaa, että on pystynyt tavallaan ottamaan jotain oppeja kuitenkin sieltä virtuaalisilta viheriöiltäkin sinne oikeaan peliin ja hyvin mun mielestä Matias tuossa avasi, että mitä niitä konkreettisia hyötyjä oikein on. Minkälainen kuva jäi sinulle nyt tästä tämän jakson materiaalista? Missä menee suomalaisen e-urheilun, tai mikä on e-urheilun käyttöaste suomalaisessa seuratoiminnassa? Sitä ei selvästikään käytetä vielä tarpeeksi. Tämmöinen kuva mulle on vähän tullut, että toki ne seurat, missä sitä voitaisiin käyttää, niin kuitenkaan ei ihan kamalasti ole niitä mahdollisuuksia, missä sitä pystyy käyttämään. Joo, jääkiekossa on NHL-peli, jalkapallossa tämä FIFA kautta nykyään EAFC, sitten miettii muita urheilupelejä, niin ei niitä oikeastaan sitten ehkä ole. Sitten mennään ehkä enemmän tuonne ajosimulaattoripuolelle, tai sitten pitäisi hypätä periaatteessa Jenkkifutis koripallo. No ne tulee myöskin mieleen, mutta sitten pitäisi hypätä periaatteessa ihan muiden pelien pariin, mitkä ei tavallaan oikeaan urheiluun liity millään tavalla. Niin se on sitten varmasti isompi kynnys ehkä siihen tarvittaisiin todennäköisesti joku vetämään sitä toimintaa, että semmoinen olisi mahdollista lähteä pyörimään. Mulle tuli myös mieleen se, että näitä tällaisia näistä puhutaan aina niin eri asioina, että on e-urheilua ja urheilua. Kun ne vois olla ihan sitä samaa toimintaa molemmat, niitä voi käyttää hyödyksi, että ei tarvitse tehdä jompaa kumpaa ja se ei tarkoita sitä, että siellä se napsuttelee hiirtä 8 tuntia yöllä putkeen ja ampuu jotain örkkejä. Niin eihän se sitä tarvitse olla, että se voi olla tukemassa reaktiokykyä, se voi olla tukemassa taktista ajattelua, se voi olla tukemassa sitä, että saadaan vähemmän liikuntaan lahjakkaat jotenkin liikuntaseuran toimintaan ja sitä kautta liikunnalliseen elämäntapaan, niin tällaista keskustelua ei minusta kauheasti tuolla ole missään. Aina vaan pelätään sitä, että pelataan liikaa, ne ei tule mihinkään urheiluun, mutta eihän se nyt tässäkään tuntunut niin olevan. Ei joo, ja mun mielestä voisi niin kuin urheiluseuratkin harkita, että olisiko jotain e-urheilukerhoja vaikka alkuun, missä pelattaisiin vaikka viikoittain, kuukausittain porukalla jotain ja
sitten mahdollisesti tässä kerhossa oleville voisi järjestää sitten ohjattua niin kuin ihan liikuntatoimintaa ihan niin kuin paikan päällä ja sitten siitä pystyisi jotain kehittymään, että eihän se ei tosiaan poissulje sitä, että jos vaan pelaaminen ei minun mielestä poissulje urheiluseurassa olemista, että se on ihan semmoinen mahdollisuus, mutta sitä ei vaan tällä hetkellä ehkä tarpeeksi paljon hyödynnetä. Niin kuin tuossa sitten nauhoituksen jälkeen Matias sanoi, että kyllä sitä pelaamista voi vanhemmat ja pitää myös hallita, että hänenkin mielestä tärkeintä oli se liikkuminen ja sitten ehkä peliin tutustuminen ja sen jälkeen pelaamisesta on hyötyä, että välillä voi ottaa sitten sen television kaukosäätimen piilon tai virtajohdon kaappiin, että se ei vaan onnistu. Mutta edelleen painotan sitä, mistä itse olen koko ajan sanonut, että mieluummin pelaa jotain, kun vain selaa tyhjäpäänä somea. Että mun mielestä jonkinlainen kehittyminen luo kuitenkin paremman pohjan sille tulevaisuudelle. Kunhan nämä perusasiat, syöminen ja nukkuminen siinä säilyy jotenkin ja liikkuminen rinnalla, niin ei siinä mun mielestä siinä pelaamisessakaan mitään pahaa ole. Ei missään nimessä. Tuommoisetkin pelit, kuten vaikka tuo e-jalkapallo, niin siinähän on mahdollisuus joka päivä kehittyä ja tulla entistä paremmaksi. Opit tuntemaan sen pelin mekaniikan entistä paremmin ja pelaat sitten verkossa jotakin ihan toiselta puolta maapalloa olevaa ihmistä vastaan ja voitat se ihan pystyyn tai sitten pelaat kaveria vastaan ja häviät tiukan taistelun jälkeen, niin mun mielestä ne on kehittäviä ja toki sitä pelaamista ei välttämättä ajatella sillä tavalla, että jos pelaat vaikka FIFAa, että nyt mä hyödynnän tätä osaamista sitten siihen niin kuin oikeille viheriöille, mutta jos se tulee sitten jostain sieltä selkäytimestä se muistijälki siihen, että kun mä oon pelissä tälleen tehnyt, että voisiko tämä sama toimia sitten oikeastikin, niin kyllä siinä voi olla hyötyjä. Ja vielä tämmöinen yhteiskunnallinen pointti tähän, niin kyllä minun mielestä se, että nuoret tai ihmiset ylipäätään jos he harrastavat jotain ja heillä on kivaa, niin se on parempi kuin, että he eivät harrasta mitään ja he kärsivät jotenkin pahoinvoinnista, niin yhteiskunta kun mittaa kaikkea rahalla, niin veikkaisin, että ne onnellisemmat ihmiset ovat tuottavampia tai kuluttavat vähemmän yhteiskunnan varoja kuin sitten ne siellä huonosti voivat ja kärsivät ihmiset. Niin näin mä niin kuin ainakin ajattelen, että mun mielestä tätä ei kannattaisi. Tai kuitenkin vielä vähän lytätään joka paikassa aina e-urheilua, että no kyllä ne vaan pelaa siellä konetta, niin mä en tykkää siitä ajatuksesta, vaikka minun pitäisi ehkä kuulua ikäpolveen, joka vielä sitä tekee. Niin, ihan yhtä kovia, ellei jopa kovempiakin pelaajia ja urheilijoita siellä ruudun toisellakin puolella on sinua vastaan pelaamassa kuin vaikka oikea urheilun puolella, että ei se urheiluhan on kuitenkin isolta osin kilpailemista. Niin ihan samalla tavalla pelaaminenkin on kilpailemista. Sä kilpailet, että teetkö jalkapallossa enemmän maaleja kuin vastustaja. Ihan samalla tavalla sä teet se siellä verkon välityksellä kuin oikeastikin. Niin mun mielestä siinä on ihan sama se kilpailemisen ja se voittamisen aspekti siinä pelaamisessa. Niin se ei ole mun mielestä niin kuin ollenkaan negatiivinen juttu. Sitten se tulee eri suunnasta se semmoinen niin kuin liikkeeseen perustuva ja kyllähän se mekaniikkaa ja motoriikkaa vaatii tämä pelaaminen ja ehkä heitän tästä tällaisesta omasta vähäisestä nyt e-urheilu- ja ralliajamisesta, niin kyllähän se vähän sykähdyttää, jos jossain rallissa olet ajanut tätä ralliakin joskus silloin tällöin ajavan vaikka Sami Pajarin tai Teemu Sunisen, jotka on kuitenkin tuolla ihan pärjännyt kovaa, niin sitten toisaalta tällaisessa vähän eri lajissa heille voi pärjätä. Hekin ovat äärimmäisen päteviä siinä heidän päälajissaan, mutta täällä he voivat olla aivan tavallisia ihmisiä. Niin tässä on tämmöinenkin sosiaalinen aspekti, että oho, meidän olekaan kaikessa huonompi ihminen. Niin, onhan näitä esimerkkejä nähty, että urheilijat tykkää myös pelaamisesta. Että esimerkkinä nyt vaikka nyt kun käynnissä on nuo jalkapallo MM-kilpailut, niin brasilialaistähti Neymar on esimerkiksi hyvinkin vihkiytynyt tähän Counter-Strike-videopeliin. Ja ilmeisesti oli tuossa jotain uutisia, että hän on pelikoneensa raahannut tuonne Brasilian harjoituskeskukseen, että voi ottaa sitten irtiottoja, kun ei matseja ole käynnissä, että pystyy pelailemaan. Tämä oli mulle uusi tieto ja onhan näistä niin kuin muista urheilijoista, niin en tiedä onko heidät jopa velvoitettu, mutta kyllähän nuo formulakuskit esimerkiksi taitaa ajaa sitä e-urheiluakin, e-formulaakin välillä ja aika hyvin, mutta eivät välttämättä voita niitä.
Niin, esimerkkinä nyt vaikka tässä 2020-luvulla formuloita lähestulkoon mielinmäärin hallinnut Max Verstappen on yksi hyvä esimerkki. Hänhän tykkää paljon simulaattorilla ajella ja on välillä kisapaikoillekin tuonut hotelliin omat simulaattorivehkeet ja on sitten kisojen jälkeen saattanut simulaattorilla kisaa ajaa. Joo, ja hehän taitavat sitten tuolla ihan niin sanotusti tavallisia ihmisiä, niin heidän kanssaan pääsee siellä pelikentillä tavallaan juttelemaan. He ovat siellä niin kuin ihan tavallisia muita pelaajia. Että ovat toki hyviä, heillä on hyvät taustat, mutta siellä he kommentoivat niin kuin muutkin, että nyt ei onnistu tai jotain muuta. Että tällaisia videoita on nähnyt, että siellähän ne juttelee ihan niin kuin muutkin pelaajat, että ihmisiä nekin ovat. Kyllä, se pelialusta ja se pelaaminen yhdistää ihmisiä ihan sama mistä päin maapalloa, minkälainen ihminen olet. Joo, ehkä me tullaan tässä nyt Onni tämän jakson sellaiseen tulokseen, että kyllä e-pelaamiselle, sen tietyille osioille tai sen käyttämiselle vaikka valmennuksen apuna tai sen opettamisessa, niin kyllä sille kannattaisi antaa vähän isompi mahdollisuus. Se loisi uuden aspektin ja mä veikkaan, että siitä joku joissain lajeissa, varsinkin näissä, missä on kehittyneet pelit, niin voisi aidosti saada pientä etuakin. Joo, kyllä sitä kannattaa seurojen ihan ilman muuta harkita, että hyödyntääkö sitä peliä sitten jollain tasolla valmennuksessa tai sitten ihan puhtaasti lähteä vaikka kehittämään sitten kilpapelaajia kyseiseen lajiin. Ihan kaikki on mahdollista ja kyllä niin kuin se on varmasti semmoinen iso voimavara, mitä me tullaan todennäköisesti ja toivottavasti tulevaisuudessa yhä enemmän näkemään. Kyllä. Nyt me ollaan varmaan pelailtu tämä peli läpi tässä ja meidän aika toivottaa hyvää kesän jatkoa. Seurabarometri podcast palaa sitten aiheeseen 8.8. ja silloin mennään sitten sinne seuran viestintään. Ja Tomi kiittää Kirraa-podcastin Onni Kerosta ja sanon tässä ennen kuin Onnille annan vielä puheenvuoron, että käykäähän kuuntelemassa Kirraa-podcastia ihan seuratoiminnan mielessäkin. Siellä ainakin Imatran SM-ralleissa kerrottiin, mitä on rallin järjestäminen, minkälaisella talouskuviolla se pyörii ja miten vapaaehtoisia sinne hankitaan. Se oli erittäin mielenkiintoista kuunneltavaa ihan seuratoiminnankin mielessä. Joo, kiitos paljon, että sain tulla vieraaksi tähän pelaamista käsittelevään jaksoon. Mielenkiintoista kuunneltavaa oli kyllä nämä molemmat haastattelut ja kiva oli päästä pelaamisesta vähän höpöttelemään ja ei muuta. Hyvät kesän jatkot minunkin puolesta kaikille. No niin, ei kun palataan.